Tervetuloa Luontoklubin ja Animalian kuntavaalipaneeliin. Mä oon Tatu Saliin. Mä oon Luontoklubin järjestäjäporukasta yksi osanottaja. Luontoklubi on 4. sektorin toimintaa, eli on järjestö- ja puoluesitoutumatonta toimintaa. Se on tietenkin sitoutunut siihen, että meillä säilyisi elinkelpoinen planeetta ja tällaiset demokraattiset perustat sille, että voidaan tehdä yhdessä päätöksentekoa. Paneelin järjestelyssä ja suunnittelussa on auttanut eläinoikeusjärjestö Animalia, ja kysymykset on kerätty Luontoklubilla puhumassa käyneiltä henkilöiltä ja heidän edustamiltaan järjestöiltä ja tahoilta. Noudatamme turvallisemman tilan periaatteita ja ohjeet löytyvät täältä joiltain pöydiltä myöskin, mutta niitä emme nyt käy läpi ajan käytön takia. Mutta pidemmittä puheitta annan tässä kaikkien ehdokkaiden esitellä itsensä. Hei vaan, mä oon Hanhelan Milka, mä oon Vasemmistoliiton ehdokas sekä kuntavaaleissa että aluevaaleissa ja kasvatustieteiden maisteri taustakoulutukselta ja tällä hetkellä oon kunnanvaltuutettu ja myöskin aluevaltuutettu. Hei, mä oon Sirpa Kuusela Vehmaisista, Suomen keskustan jäsen ja olen muinainen 70-luvun Vihreän aallon keskusta-aktiivi ja jotenkin herännyt kuolleista ja aktiivinen näissä ympäristöasioissa Itä-Tampereella, siellä Kaukajärvi, Pitkäjärvi ympäristössä. Tervehdys, mä oon Mirja Salmijärvi, olen Vihreistä. Mä oon arkkitehti ja mulla on myös fysioterapeutin koulutus. Toimin tällä hetkellä kaupunginvaltuutettuna ja asunto- ja kiinteistölautakunnassa ja asun tuolla Ikurissa, eli Länsi-Tampereella. Hei vaan, mä olen Eetu Hukkanen, kokoomuksen kunta- ja aluevaaliehdokas täältä Tampereelta ja Linnainmaalta tarkemmin. Mä oon näiden vaalien nuorin ehdokas sekä kunta- että aluevaaleissa täällä Tampereella ja Pirkanmaalla ja taustaa on muun muassa koulun ilmastotyöstä ja nuorisovaltuustosta sekä hyvinvointialueelta että Tampereelta. No niin, moi vaan kaikille. Kapamonola Lymiä, eläinoikeuspuolueen hallituksen jäsen, suomen kielen opettaja ammatiltani ja Messukylässä asun, kun kaikki nyt kertoo, missä on asunut. Garden Rescue-kissan huoltaja. Hienoa yhteistyötä mikrofonin kanssa. Ensimmäiseksi mennään eläinoikeusaiheisiin kysymyksiin. Kysymys 1. Miten aiot edistää lihan ja muiden eläinperäisten tuotteiden kulutuksen vähentämistä julkisissa ruokailuissa? Ja aloitetaan Milka Hanhelasta. Joo, eläinperäisten tuotteiden kulutuksen vähentämisestä niin oli hiljattain se Puolet parempaa aloite, mitä mä olin mukana allekirjoittamassa. Muutenkin jotakuinkin joka kerta, kun tästä asiasta on valtuustosta puhuttu, niin se on aika selkeä ollut linja siellä, että lihaa ja muita eläinperäisiä tuotteita, niin niiden kulutusta pitäisi vähentää. Mutta sitten yksi semmoinen pointti, mitä haluaisin ehkä nostaa tässä, niin on se kasvisruoan laatuun panostaminen, että sillä tavalla saataisiin orgaanisesti sitä kasvisperäisen ruoan kulutusta ylöspäin ja tavallaan se vastustus on vielä suhteellisen vahvaa, niin sitäkin sitten vähennettyä. Sirpa on sitä kantaa ottanut, että yksi hyvä keino tämän eläinperäisten tuotteiden vähentämiseen on se, että ryhdymme keskittämään julkisen puolen hankinnat kotimaisen nautakarjan käyttämiseen. Ja siinä on yhtenä perusteena se, että kun nautakarjaa käytetään, niin niiden kasvattaminen myös monipuolistaa tätä maatalon ja maaseudun biodiversiteettiä huomattavasti. Ja nurmiviljely on se yksi vastaus siinä, että miksi sitä voisi suosia. Ja viimeiset uutiset
broilerin kasvatuksesta, niin varmaan kaikki ovat lukeneet viime päivinä, että sepä ei olekaan enää niin kauhean hyvissä, että se on tehotuotantoa eikä millään tavalla palvele tätä biodiversiteetin monipuolistumista. Kiitos. Mirja Salmijärvi Vihreistä. Tässä asiassa mä oon tosi paljon samoilla linjoilla, mitä tässä Milka kuvasi aikaisemmin. Ja tässähän siinä valtuustoaloitteessa, mitä saatiin, niin kuvattiin, mitä asioita jo Tampereella tehdään. Ja siinä valtuustoaloitteessa oli muistaakseni sellainen sanamuoto, että jos poliittista tahtoa löytyy, niin voitaisiin tehdä enemmän. Sitähän ei löytynyt sitten vielä tässä vaiheessa. Itse mä oon ollut yli 20 vuotta kasvissyöjä ja mulla kyllä sitä tahtoa olisi. Mä itse ajattelen, että tätä asiaa voisi edistää nyt näiden ravitsemussuositusten kautta. Me saatiin uudet ravitsemussuositukset ja nehän on hyvin kasvispainotteiset, joten koska kouluruoan pitää olla ravitsemussuositusten mukaista, niin silloin se automaattisesti ohjaa siihen suuntaan. Ja vaikka mä tuossa aikaisemmin sanoin, että mä oon kasvissyöjä ollut yli 20 vuotta, niin mä pikkasen vierastan kasvisruokasanaa, koska se on semmoinen, mikä saa ne karvat pystyyn. Mun mielestä kasvisruoka voidaan tarjoilla. Mä ehkä voisin nähdä jopa näitä hybridiruokia enemmän, eli olisi niin sanotusti jatkettu jollain muulla, tai lihaa käytettäisiin enemmän maustemaisesti, niin mä ajattelin, että se voisi olla semmoinen, mikä herättäisi vähemmän vastustusta. Mutta itse olen sitä mieltä, että eläinperäisten tuotteiden kulutuksen vähentäminen on perusteltua monestakin eri syystä. Tämä voi nyt kokoomuslaiselta kuulostaa vähän oudolta, mutta on samaa mieltä Mirjan kanssa itse asiassa tästä me ollaan sitouduttu hiilineutraali Tampere 2030 tiekarttaan ja yhtenä sen osana niin me ollaan sitouduttu myös siihen, että asteittain vähennetään myös päästöjä siellä kouluruuassa ja julkisissa ruokailuissa. Ja kyllä mä näen, että kun me tällä hetkellä käytetään se 3,88 euroa per oppilas siihen päivittäiseen kouluruokaan, niin kyllä meidän pitää ensin nyt lähteä siitä, että se kasvisruoka siellä on maukasta ja ravitsevaa ja täyttää aidosti myös nämä ravitsemussuositukset. Suositaan ja niin kuin tuetaan myös kotimaista kasvisruoan ja kasvisproteiinin tuotantoa, koska turha meidän on sitä soijaa sieltä Brasiliasta lähteä tänne rahtaamaan, jos me sitä ihan täällä voitaisiin tehdä täällä kotimaassa. Joo, tähän ihan pakko kommentoida sen verran, että se soijahan suurilta osin tuodaan juurikin eläinteollisuuden käyttöön, että ihminen käyttää verrattain vähän, mutta eläinoikeuspuolue luonnollisesti on ihan vaaliohjelmassaankin maininnut tämän puolet parempaa kampanjan ja mielellään kaikki parempaa, mutta joo, niin kuin on puhuttu, että vastustus on sellaista, että yritetään nyt edes puolet alkuun. Yhteistyötä, koulut, kaikki muut laitokset, missä on sitten suuret määrät ruokailua, niin koulutus, ravintola catering alan koulutusta lisää, että saadaan sitä maukkaampaa tai ehkä niinku, saadaan pois sitä ajatusta myös, että se ei olisi hyvää. Ja kasvisruokavaihtoehto ylipäänsä niin suoraan vaan vegaaniseksi ensimmäisenä linjastolle, ei tarvitse erikseen olla mitään lakto ynnä muuta sekoilua siellä. Eli sillä jo lisätään, se kelpaa kyllä ihan sitten kaikille kasvissyöjille. Lähiruokaa kyllä, siis ei lähinautoja, mutta lähiruokaa ja paikallisia tukijoita toki. Kasvipohjaisia lähtisin tukemaan myös. Ja hetkinen, katson vielä, oliko täällä jotain, mitä ei ole sanottu, kun kaikki on melkein sanottu. Prosessointi vähemmäksi. Sekin on aina hyvä. Sitten puolet parempaa kampanja on saanut myös Plant-Based Treatin Suomeen, eli toivottavasti jonkinnäköistä yhteistyötä ehkä myös, eli siis tiedottamista. Kyllä se siellä pikkuhiljaa tapahtuu, se on kuitenkin eläinoikeudellinen kysymys saada sitä tosi paljon vähennettyä. Sirpa oli pyytänyt vielä lisäkommenttia tähän aihepiiriin. Haluatko? Ihan lyhyesti. Yksi asia, joka varmaan meiltä kaikilta ei ole nyt mainitsematta, on se, että ylipäänsä tuo ruoan liiallinen prosessointi, olisi sitten lihaa tai kasvista, niin sitä pitää ehdottomasti vähentää. Sitten vegaanista haluan kertoa semmoisen lyhyen pienen tarinan, että vävypoika, norjalainen jonglööri, 40V, ryhtyi
3 vuotta sitten vegaaniksi. Hänen vaikuttimensa oli gladiaattorit. Ja nyt hän sitten hiihtää, oli Vaasaloppetissakin ja paransi taas tulostaan vaikka kuinka, että ei tämä niin yksiselitteinen kysymys tietenkään ole. Kiitos paljon ja vielä tässä vaiheessa sanon, että tuolla on ajanottaja, joka sitten näyttää aina 1 minuutin kohdalla 1 sormella ja 2 minuutin kohdalla 2 ja sitten 3 minuutin kohdalla olette toivottavasti jo pitäneet puheenvuoron. Jep, kysymys 2 lyhyesti. Ovatko kunnallisen eläinlääkäripalvelun hinnat mielestäsi kohtuullisia sekä palvelutarjonta riittävää? Jos eivät, mitä aiot tehdä asialle? Ja aloitetaan vaikkapa sitä keskeltä Mirjasta. Kiitoksia. Tämä on sellainen asia, mistä mulla ei ole kauhean syvällistä ymmärrystä, mutta sikäli mitä olen ymmärtänyt, ja korjatkaa jos on väärässä, niin tällä hetkellä ne ei ole kovin hyvällä tolalla tai ei ole riittävästi resurssoituja. Ja se mitä tälle asialle pitäisi tehdä, niin se on mun mielestä ensisijaisesti tämmöinen taloudellinen asia, eli taloudellisia resursseja lähtisin lisäämään. Joo, mennään vaikka Eetuun. Joo, pakko sanoa, että ihan ei kuulu omaan ydinosaamiseen, mutta totta kai meidän pitää myös huolehtia siitä, että meillä pidetään huolta myös eläimistä Tampereella ja se on kunnan velvollisuus ihan terveysturvallisuuden kannalta. Eli lisää resursseja ehdottomasti. Ja Kapalla oli pidempi puheenvuoro asiasta. Meinasin just sanoa, että oikein lyhyesti, niin on vähän enemmän sanottu. Niin olikin. Joo, ei. Ja sitten jos tuntuu, että raha ei riitä ihan kaikkeen, niin lähdetään ennaltaehkäisemään, mikä voisi olla yksi halpa säästökeino myös, eli tiedottamista. Miksei olisi eläinoikeuskoordinaattoria Tampereella, kun on monia muitakin koordinaattoreita ihan ihmisille ennen jo sitä, että jos puhutaan vaikka lemmikkieläimistä, jotka on yksi kunnan ja yksityistenkin eläinlääkärien asiakaskunta, niin ihan sitä hankkimista edeltävä, hankkiminen on kauhea sana, mutta sitä ne ihmiset nyt käyttää. Et tulee kustannuksia ja sitten ennaltaehkäisyssä myös jonkinnäköisiä kampanjoita, jos on rokotuskampanjaa, sirutuskampanjaa, mainostetaan lisää, koska sitten mitä pidemmälle sitä hoitoon viemistä lykätään, niin sitä enemmän tulee ongelmia ja niiden korjaaminen maksaa enemmän ja enemmän. Se olisi ehkä yksi tämmöinen edullinen. Ylipäänsä vähävaraisten tukemista jollain tavalla täytyisi auttaa siinä mielessä, että se eläin ei voi olla vastuussa siitä, että ei ole jollakulla rahaa hoitaa. Oli sitten tuotantoeläimet, lemmikkieläimet, ei ole mitään merkitystä sillä. Ylipäänsä kunnan eläinlääkäripalvelut, kalliita, yksityiset vielä kalliimpia, mutta ylipäänsä tämä koko idea siitä, että lisää resursseja kyllä, mutta sitten myös vastuuta, että ei ole aina nämä samat ihmiset, joilla on sitten tuotantoeläin tuli ongelmia ja laitetaan karja pois ja vuoden päästä taas yritetään uudestaan tai kissalle tuli joku kallis toimenpide, joka kuitenkin olisi parantanut elämänlaatua huomattavasti, mutta ei kiinnosta, koska maksaa ja sitten samalla ihmisellä onkin viikon päästä se kahvipakettikissa siellä. Tämä ei kuulu kunnanvaltuustoon päätettäväksi, mutta se rekisteri saisi jo tulla, se vähän ehkä vähentäisi näitä ongelmia. Otetaan sitten Sirpa lyhyesti ja sitten Vilkasen. En tosiaankaan tähän eläinlääkäritoimintaan ole, mutta maakunnista sen verran kyselin, niin Sastamalassa on nyt lääkäritilanne hyvä. Eli nyt kun meidän kannattaa nämä tuotantoeläimet erottaa yhtenä alueena, siellähän on ihan lainsäätämät vaatimukset ja sitten on tietysti nämä lemmikkieläinasiat. Lemmikeistä voin taas kertoa teille tarinan perhepiiristä. Tyttäreni kissa pääsi ulos, supikoira söi jalan, no amputaatio onnistui hyvin ja tyttäreni maksoi aikamoisen laskun. Ja Milkalla oli taas
pidempi puheenvuoro aihepiiristä. Joo, Kapa onnistui sanomaan muutamia asioita, mitä mäkin olisin tässä sanonut, mutta se ei haittaa. Mä otin oikeastaan tähän kohtaan pidemmän puheenvuoron ihan vaan sen sosiaalisen näkökulman ottamiseksi esille, että kunnallinen eläinlääkäri se on kuitenkin halvempi kuin yksityinen, huomattavasti halvempi, ja silti kovin monet ihmiset ei siitä tiedä, että sellainen palvelu on olemassa. Ja näkisin myös, että tämä tiedottamisasia ja tämmöisen niin kuin kampanjointiasia olisi siinä mielessä tosi tärkeää, että sit ihmisillä olisi oikeasti niin kuin tietoa siitä, että se palvelu on olemassa, koska sinne ei muuten hakeuduta, jos ei tiedetä. Mutta tiedotuksen näkyvyyden lisäksi niin liittyen tähän eläinlääkäritoimintaan ja sitten ylipäätänsä eläinsuojeluun, niin politiikka on tosi irrallaan näistä asioista. Että tavallaan mä koitin etsiä tuolta pöytäkirjoista niin kuin jonkinlaista raporttia, että onko missään toimielimessä esimerkiksi raportoitu eläinsuojelun tilannetta Tampereella. Mä en viimeisen vuoden ajalta löytänyt mitään. Voi olla, että niin kuin jossain on ollut ja mä en ole vaan niin kuin löytänyt semmoista, mutta voisin kuvitella, että näissä ympäristö- ja rakennusjaostossa tällaiset asiat, koska siellä käsitellään kaikki muutkin ympäristöasiat. Ja se, että niin kuin politiikka on irrallaan näistä kysymyksistä, eläinsuojelukysymyksistä ja eläinlääkärikysymyksistä, tarkoittaa sitä, että ne ei ole meillä missään neuvottelupöydissä mukana nämä asiat. Ja kun ne ei ole neuvottelupöydissä mukana, niin niihin ei myöskään tule rahaa. Eli jos jotain asiaa lähtisin kehittämään nyt sitten tämän tiedonhakukokemuksen pohjalta, niin se olisi se, että eläinsuojelutyöstä ja eläinlääkärityöstä tuotaisiin raportit johonkin toimielimeen. Niin silloin ne olisi myöskin sitten politiikan piirissä. Kiitos. Kysymys numero 3 lyhyesti. Miten kunta voisi kaavoituksessa ja rakentamisessa ottaa paremmin huomioon luonnonvaraisten eläinten elinmahdollisuudet? Mennään järjestyksessä Sirpa, Kapa, Milka, Eetu ja Mirja. Ja Eetulla ja Mirjalla on sitten pidemmät puheenvuorot. Kyllähän kaikki kaavoituksesta pitäisi lähteä ihmisen ja luonnon hyvinvoinnista. Eli vähitellen tämä rakentamisenkin ja kaavoituksen paradigma pitäisi muuttua sillä lailla, että ensin katsotaan, mikä vaikuttavuus ja etu erilaisilla asioilla tai haitta on sekä ihmiselle että luonnon hyvinvoinnille. Ja tuolla maailmalla on alettu käyttää semmoista termiä kuin planetaarinen hyvinvointi tai planetaarinen terveys. Se meidän pitää opiskella ja omaksua tähän kielenkäyttöön. Ja toiseksi, kun luoja on meille tämmöisen luomakunnan luonut, niin meidän velvollisuus on varjella ja huolehtia siitä. Ja samalla kun luonto voi hyvin, niin ihminen voi hyvin, sikäli kun hän pääsee sinne luontoon edes arjen näissä kiireissä ja muissa. Ja niin kauan kun ihminen voi hyvin, oikeasti hyvin, niin luontokin voisi hyvin. Eli tämän verran voisin tähän sanoa. Mulla on muuta asiaa sitten kaavoitukseen. Joo, sitten Kapalle. 1 minuutti, eikö niin? 1 minuutti lyhyesti, eli luonnonvaraisten eläinten elinmahdollisuuden turvaaminen. Kaavoituksessa rakennuskorjaaminen, uudisrakentamisen sijaan ehdottomasti aina jotain rakennetaan, jonkun koti tuhotaan. Jo raivattujen tilojen hyödyntäminen, niin paljon jo rakennettua NS-hukkatilaa, eli sitä hyödyntämistä pitäisi tehostaa. Eläinten vaikutukset ylipäänsä kaikkeen mahdolliseen kaavoitukseen ensimmäiseksi, ja siitä lähdetään. Viheralueita pitää säilyttää, pesimäpaikkoja, erilaisia rakennusmateriaaleja, jotka heijastavat pinnat, vasemmiston ja taisi tehdäkin tästä aloitteen. Tällaiset pakollisiksi, siis niin kuin lintujen tapporakenteet esimerkiksi, ei pakollisiksi, vaan että niitä ei saisi olla. Ylipäänsä tämä ekologinen kestävyys ja tosi paljon asiantuntijoiden kanssa yhteistyötä, eläinoikeusasiantuntijoiden eri puolilta myös se näkökulma tähän. Joo, sitten oli Milkalle. Joo, tässä on tavallaan niin kuin pikkasen hankala kysymys, koska mun mielestä Tampereella on aika hyvät niin kuin
suht hyvät ympäristövaikutusten arvioinnit ja suht hyvät linjaukset tavallaan olemassa niin kuin siitä, että miten kaavoituksessa suojellaan ja varjellaan ympäristöä ja niin kuin eläimistä ne eläimet tulee huomioitua, jotka on tavallaan niin kuin suojeltuja. Et sitten muut on vähän sillain, että no, otetaanko niitä huomioon vai ei, mutta ehkä tavallaan yhtenä pointtina se, että huomioidaan myöskin ne eläimet, joista ei ole mitään niin kuin velvoittavia suojelumääräyksiä olemassa. Mutta joo, tämä on niin lyhyt tämä minuutti, että ehkä mä jätän tämän tähän. Ja Eetu oli seuraavaksi. Joo, kyllähän se lähtee siitä, että me turvataan riittävät viheryhteydet täällä kaupungissa niin keskustassa kuin sitten tuolla lähiöissä. Ja meillä Tampereella on ainakin mun niin kuin ymmärryksen mukaan ja mielestä pystytty tähän niin kuin yhdistämään nämä sekä eläinten että ihmisten tarpeet entistä paremmin. Se, että mitä meillä esimerkiksi 2010-luvun alussa oli kaavoituksessa, niin on aivan erilaista kuin mitä se nykyään on. Että, kun meillä tiivisrakennetaan esimerkiksi keskustaan, niin totta kai sit pitää huomioida se, että pesimäpaikkoja on esimerkiksi linnuille täällä. Hämeenpuisto on hyvä esimerkki siitä, että niitä pystytään kyllä turvaamaan, mutta sitten mä hyödyntäisin ehkä tällaisia myös viherkattoja enemmän, se, että niitä saataisiin lisää, koska ne on myös yksi hyvä niin kuin keino parantaa luonnon monimuotoisuutta myös sitten taas se kasvuston kautta. Ja se, että me ei tasakattoja kuitenkaan ehkä sitten liikaa yleistettäisiin täällä lähiöissä, vaan suosittaisiin myös niitä ihan maaseudullakin hyväksi todettuja kattorakenteita. Sitten myös se, että meillä kun rakennetaan myös paljon uutta tiestöä niin, ja esimerkiksi ratikkaa, niin huomioidaan sitten nämä eläinten kulkuyhteydet, koska se liikenneväylä voi olla välillä hieman haastava sitten ylittää. Liito-oravat nyt on asia erikseen, että ne on ihan lainsäädännön niin kuin näkökulmasta velvoittavia, mutta itse lähtisin siitä, että ruohonjuuritasolta, ja otetaan tähän totta kai järjestöt mukaan entistä vahvemmin, koska tässä on paljon kehitettävää mun mielestä yhdyskuntalautakunnassa myös. Kiitos. Ja sitten vielä Salmijärvellä oli pidempi. Yes, kiitoksia. Tosiaan todella hyviä puheenvuoroja tässä kanssapanelisteilta, että olen teidän kanssa samaa mieltä ja koitan, että en ihan hirveästi tulisi toistoa tässä, mutta katsotaan. Eli miten luonnonvaraiset eläimet voidaan huomioida, niin mun mielestä yksi ihan tärkeä asia, että me tiedetään sen luonnon tilanne. Eli meillä pitää olla se käsitys, että mikä tilanne ylipäätään on ja missä on eläimiä ja minkälaisia eläimiä ja mitä ne eläimet tarvii. Niin tämä on semmoinen hyvin tärkeä asia. Ja sitten mun mielestä ehkä tämmöinen, meneekö tämä nyt vähän tämmöiseksi ylätasoiseksi, mutta se, että me ymmärretään se kaupunkiluonnon merkitys ja se, että kaupungissa on luontoa. Että helposti ehkä tulee ajateltua, että tuo maaseudulla on se luonto ja sitten tämä kaupunki on kaupunkia. Mutta yllättävää, jos Tamperettakin lähtee tutkimaan, niin täällähän on tosi monipuolista luontoa. Vaikka sitä on saatu tuhottuakin, mutta täällä on tosi paljon erilaisia eläinlajeja, erilaisia kasvilajeja. Ja tämä on sillä tavalla tavallaan hankalassakin paikassa, että meillä on tosi arvokas luonto täällä Tampereella. Ja sitä pitää ehdottomasti varjella. No, tuossa tuli hyvin nämä ekologiset yhteydet. Kaavoissahan on aina vähän haasteena, kun niitä tehdään pistemäisesti. Niin meidän pitäisi ajatella laajemmin, enkä jäisi edes kuntarajojen sisään, vaan pitää ajatella tätä koko seutua. Lehdessä kritisoitiin vihreitä, että vihreät pitää jokaisesta puusta kiinni. Mutta yksi puukin on aika merkittävä osa. Se voi olla esimerkiksi linnuille ja monille muille eläimille tosi tärkeä. Eli kyllä mä haluaisin esimerkiksi katujen varsilla nähdä niitä puita. Ja pidän tärkeänä monennäköistä luontoa ja esimerkiksi sitä, että olisin valmis luopumaan golfnurmikoista, joita on ympäri kaupunkia. Ja jos tässä ehdin vielä yhden asian sanoa, niin toi valosaaste on sellainen. Mä meinasin ensin sanoa, että valosaasteen vähentäminen, mutta sekään ei ole ihan niin yksiselitteistä, vaan ylipäätään sen valon häiritsevyyden vähentäminen on mun mielestä tosi tärkeä asia kaupungissa. Kiitoksia. Jep, ja seuraava kysymys 4. Viime syksynä julkaistiin tutkimus, jonka mukaan elintarvikkeet aiheuttavat suurimman luontojalanjäljen Tampereen toiminnoista. Miten aiot puuttua tähän, jos tulet valituksi valtuustoon?
Aloitetaan Monolan Lumierista, mennään Salmijärveen, Kuuselaan, Hanhelaan ja sitten Hukkaseen, ja Hanhelalla ja Hukkasella oli pidempi puheenvuoro. Yksi minuutti, eikö niin tähän ole varannut. Jälleen kerran yllättäen eläinten oikeudet ihan ensisijalle lähtee niistä ruokahankinnoista, ei mitään eläinperäistä. Sitten luontojalanjäljen vähentämiseksi hankinnat, eläinoikeudet plus ihmisoikeudet, koska siellä missä sitten ihmisoikeuksia rikotaan, niin hyvin todennäköisesti myös niitä eläinoikeuksia ja luontoakin vielä enemmän. Eli siis myös tarvikehankinnat ja kaikki tällaiset, mitkä vaikuttaa luontoon. Paikallisia tuottajia, kasviperäisten paikallisten tuottajia suosittaisin toki myöskin. Ja ihan tiedottamista, jälleen taas erilaiset kampanjat, koulutukset lisätään, eli että olisi tietoa. Ja vaikka kun tulen valituksi valtuustoon totta kai, niin toivottavasti sitä vaikutusten arviointia ja siitä koulutusta lisää, että mitkä on ne eettiset kestävät vaikutukset, niin tulisi, että osaisi tehdä oikeita päätöksiä, hyviä päätöksiä. Sitten oli Salmijärvi. Yes. Tässä niin luontojalanjäljestä puhutaan, niin palaan vähän tuohon aikaisempaan, mitä puhuttiin. Eli jos me pystyttäisiin puolittamaan se lihan ja maidon kulutus, niin jos muistan oikein, niin me saataisiin sillä keinoin 5% pienemmäksi Tampereen luontojalanjälkeen, ja se on jo aika merkittävä asia. Se on varmasti semmoinen, mitä mun mielestä kannattaisi siihen kannattaisi panostaa. No sitten, miten me muuten saataisiin tätä, niin mä ajattelen, että se voisi olla niin kuin yksi hankintakriteeri, tai ainakin semmoinen, että se pitäisi huomioida aina hankinnoissa, että mikä se luontojalanjälki on. Ja mä nimenomaan painottaisin tähän niin kuin tietoa. Mä en missään nimessä vastusta lähiruokaa, se on hyvä ja pidän sitä erittäin kannatettavana, mutta mun mielestä mä en kannata sitä vaan sen takia, että se on kivaa ja mukavaa. Siinä on toki huoltovarmuuden ja monen muunkin kannalta hyvä näkemys, mutta mä haluaisin nähdä ihan niitä numeroita ja dataa ja perustaa sen päätöksen siihen. Eli mun mielestä tiedon lisääminen myös. Kiitos. Kuusela. Kiitoksia. Minä palaan myös edelliseen sen takia, että jätin sen vielä talteen, tämän hulevesien hallinnan ja meidän vesistöistä huolehtimisen, ja siihen liittyy myös vesihuoltokysymykset, joihin palaan myöhemmin. Mutta meidän vesistöt on täynnä kalaa, eikä siellä ole ainoatakaan roskakalaa. Eli kalastuksen ja kalankäytön, kotimaisen kalankäytön vahvistaminen myös julkisessa ja ylipäänsä ihmisille viestiä, että menkääs kalaan Kaukajärvelle tai Nässylle tai Roineelle. Siinä olisi yksi keino. Hanhela. Ei, miltä oli? Oliko mä? Hanhela ensin ja sitten. Okei, kiva. No niin, joitakin hyviä juttuja on tässä sanottu jo. Kasvisruoka nyt tietysti, ja ehkä nimenomaan just se vegaaninen kasvisruoka, niin siellä ykkösenä hilluu kärjessä kyllä tässäkin asiassa. Sitten ehkä sellaisista tuotteista, jotka niin kun on jo kasvisruokaa, niin niistäkin voidaan mun mielestä katsoa kyllä sitä, että niin kun, millaista luontojalanjälkeä ne aiheuttaa, ja sitten koittaa karsia niistä sitten pois niitä, mitkä on sitä iso jalanjälkisempää. Mutta siis iso haastehan meillä on tavallaan niin kilpailulainsäädännössä se, että me ei voida niin kuin laillisesti suosia paikallista. Tavallaan vaikka se tarkoittaisi, paikallisen suosiminen olisi varmasti ympäristön ja kuljetuskustannusten ja tavallaan huoltovarmuuden kannalta hyvä asia, niin se ei ihan kauhean helposti onnistu. Ja tässä päästään siihen, mistä Mirja puhui tavallaan noista hankintakriteereistä, siitä, että niin kuin ne olisi Tampereen kaupungilla sellaiset, että pohjautuisi siihen tietoon, että mistä se niin kuin luontojalanjälki muodostuu ja miten sillä, niin kuin, niiden kriteerien kautta sitten voidaan suosia, koska sillä tavalla me voidaan se tehdä se paikallisten suosiminen tai ympäristöystävällisen ruoan suosiminen. Kyllä. Ja sitten yksi, mitä tässä ei ole vielä mainittu, niin on tuo hävikin vähentäminen. Eli kouluruoasta ja muustakin laitosruoasta syntyy tosi paljon hävikkiä,
Ja se, että miten sen kanssa diilataan, niin se on tosi iso kysymys kyllä sitten luontojalanjäljen ja hiilijalanjäljen suhteen. Tampereella mun ymmärtääkseni sitä hävikkiruokaa lahjoitetaan pois aika paljon, mutta se pitää olla systemaattista ja liittyy myöskin tavallaan siihen niin kuin sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen siihen, että ne resurssit, mitkä meillä on käytössä, niin ne jaetaan mahdollisimman tehokkaasti ja mahdollisimman oikeudenmukaisesti kaikille ihmisille. Ja sitten vielä Hukka. Joo, tässä on tullut monta hyvää pointtia, en lähde niitä toistamaan, mutta mä nostaisin tässä myös rakentamisen erityisesti, kun meilläkin yhdyskuntalautakunnassa, kun siellä nuorisovaltuuston edustajana olin, niin käsiteltiin hyvin paljon just esimerkiksi Lääkosaarekin-ilmiötä, joka sitten vaikuttaa myös kaupungin luontojalanjälkeen aika merkittävissäkin määrin, koska se, että jos me rakentamisessa esimerkiksi Hämeenkatu hyvänä esimerkkinä, niin me käytännössä tuhotaan sieltä kaikkien niin kuin eliöiden elinolot sillä, että me luodaan sinne sellainen ympäristö niin kuin lämpötilojen kautta ja ylipäätänsä kuihdutetaan se kaikki kasvusto siellä, niin se ei edistä luonnon monimuotoisuutta eikä myöskään palvele meitä kaupunkilaisia, saatika niitä yrityksiä ja toimijoita, jotka siinä Hämeenkadulla sitten on, koska se aiheuttaa merkittävää haittaa sit siinä. No sitten mä korostaisin myös tämän luontojalanjäljen kannalta meidän energiatuotannon muutosta, että meillähän Tampereella niin kuin suurin osa päästöistä, esimerkiksi kun katsotaan hiilidioksidipäästöjä, jotka sitten taas vaikuttaa luonnon hyvinvointiin, niin kyllä meillä valitettavasti esimerkiksi lämmityksessä on paljon tyhjäkäyntiä tällä hetkellä siellä uusiutuvien puolella, ja kyllä mä itse olisin valmis esimerkiksi uusiutuvien käyttöä vauhdittamaan merkittävästi, esimerkiksi nyt vaikka pienydinvoimaloiden suhteen, että se on sellainen asia, mikä voisi olla yksi ratkaisu tähän, jotta me saadaan sitten kivihiilestä ja maakaasusta sitten luovuttua pidemmällä aikavälillä. Jees. Kysymys numero 5. Lyhyesti, onko eläinsuojeluvalvonta mielestäsi Tampereella riittävästi resurssoitua? Miten kehittäisit eläinsuojeluvalvontaa Tampereella? Otetaan tässä järjestys Hanhela, Pukkanen, Salmijärvi, Kuusela ja sitten Monola Lumijärjellä pidempi puheenvuoro. Kiitos. Joo, tässä mä oikeastaan toistan sen, mikä mä sanoin jo tuossa eläinlääkäripointissa, että niin kun tästä ei tuoda politiikkaa riittävästi tietoa, että mä pystyisin edes vastaamaan siihen, että niin kun onko ne resurssit riittävällä tasolla ilman, että mä kysyn niiltä ihmisiltä itseltään, ja sitä mä en nyt valitettavasti lauantai-päivänä pystynyt tekemään. Mutta tosiaan se, että nämä asiat tuotaisiin politiikkaan oikeasti käsittelyyn, niin sitä kautta sitten varmaan saataisiin niitä resurssejakin, tai ainakin painetta siihen. Joo, hyvä pointti Milkalta. Täysin samaa mieltä tästä, että meidän pitää systemaattisemmin ottaa tavallaan myös tämä eläinsuojelupuoli sinne meidän yhdyskuntalautakunnan alaisen ympäristönsuojelujaoston käsiteltäväksi, koska se liittyy olennaisesti myös siihen, miten me ennaltaehkäistään esimerkiksi pandemioita tai sitten zoonooseja hyvänä esimerkkinä, lintuinfluenssaa kaupungissa, niin kyllä meillä pitää olla päättäjillä myös ajantasainen tieto siitä, että me voidaan aidosti myös puuttua näihin epäkohtiin siellä. Kyllä. Kiitos. Jälleen kerran tosi hyviä puheenvuoroja ja erittäin helppo yhtyä näihin eläinsuojeluvalvonnan suhteen. Itse ehkä voisin lisätä tähän, että olisiko se eläinten hyvinvointiohjelma sellainen hyvä työkalu, mitä kautta me voitaisiin tuoda just sitä politiikkaa, niin kuin Milka tässä hyvin ehdotti, ja saataisiin ehkä sitä niin kuin kokonaiskäsitystä ja vähän ehkä laajemminkin kuin pelkän sen valvonnan näkökulmasta, niin käsitystä, että mikä se on se eläinten tila täällä Tampereella. Sitten Kuusela. Ihan lyhyesti, että tässä on tullut olennainen ja toi tilannekartoitus ja sitten kannatus, miten toimitaan jatkossa, niin kannatan. Ja Monola Lumière, pidempi puheenvuoro. Joo, ei ole. Ja totta kai ongelma on ihan siinä, että eläin on lain silmissä, etenkin tällaisissa tapauksissa sitten verrattavissa esineeseen. Eli periaatteessa pitäisi lähteä muuttamaan lakia, että näihin asioihin sitten oikeasti panostettaisiin, kiinnitettäisiin enemmän huomiota, laitettaisiin resursseja. Eli kiireelliset huostaanottotapaukset on tosi vaikeita, koska ei ole sama asia kuin vaikka, no en sano, että lastensuojelu kaupungilla ja kantamilla ollenkaan Suomessa, mutta ymmärrätte varmasti eroon, että niin kuin ei ole
Eli eläinten itseisarvon tunnustaminen on oikeastaan se ihan ensimmäinen lähtökohta, ennen kuin on ihan turha puhua mistään työntekijöiden lisäämisestä. Eli se lähtee ihan sieltä. Valvontatehtävät kaikki selkeämmäksi sitten sen jälkeen. Siis eläinsuojelurikoksista ilmoittamiset helpommaksi. Voi olla riski ilmoittajalle tehdä näin. Totta kai tässä on tullut tätä tiedottamista, yhteistyötä eri tahojen kanssa monessa aiheessa, kouluttamista lisää, mutta ehkä niin kuin se on paljon syvemmällä, että minkä takia nämä asiat on aika huonolla tolalla koko ajan. Eli eläinten itseisarvoa ei haluta tunnustaa. Olikohan mitään? Joo, siinä oli oikeastaan ne. En puhu rangaistuksista, en kannata rangaistusten koventamista ihan hirveästi, se ei niin auta, mutta ehkä eläinsuojelurikoksissa voisi olla myös paikallaan rangaistusten koventaminen. Se johtuu ihan siitä esineen arvosta taas periaatteessa, miksi ne on niin alhaisia. Ja sitten tulee sarja kyllä ei kysymyksiä. Ja kaikilla ehdokkailla on tällainen kyllä tai ei lappu, jota näyttävät sitten yleisöä kohti ja kameralle suhteellisen selkeästi. Tuleeko Tampereen mielestäsi rajoittaa ilotulitteiden käyttöä? Seuraava kysymys. Helsinki hyväksyi juuri ensimmäisenä kuntana Suomessa eläinten hyvinvointisuunnitelman laatimisen. Tulisiko Tampereen seurata Helsingin esimerkkiä ja laatia eläinten hyvinvointisuunnitelma, joka kattaa niin tuotanto-, lemmikki- kuin luonnonvaraistenkin eläinten hyvinvointiin liittyvät asiat? Pitäisikö kunnan tukea säännöllisesti paikallisia löytöeläinkoteja tai eläinsuojeluyhdistyksiä? Aiotko edistää eläinperäisten tuotteiden hankinnan puolittamista julkisessa ruokailussa vuoteen 2030 mennessä? Ei oo. Ja sitten tuli vielä tämmöinen ajankohtainen asia, josta kysyin panelisteilta ylimääräinen kysymys. Nurmolla on tällä hetkellä menossa Elokapinan blokki, joka protestoi laajennettua broileritehdasta. Onko väkivallaton suora toiminta mielestänne olennainen osa tervettä yhteiskuntaa? Sitten siirrymme ympäristökysymyksiin. Ensimmäinen aihepiiri on energia. Tuleeko puubiomassan polton eli niin sanotun bioenergian mielestänne olla lähivuosina keskeisessä roolissa Tampereen energiatuotannossa vai eikö Tampereella pitäisi siirtyä aidosti päästöttömiin energiaratkaisuihin? Eli mitä vaihtoehtoja suosisitte energian tuottamisessa tai sen käytön vähentämisessä? Ja aloitetaanpa vaikka sieltä kapasta. Ja otetaan vaikka sitten ihan tämmönen rivi. Joo, tuohonkin liittyy paljon ongelmia juuri luonnon ja eläinten suhteen, eli mahdollisimman kestäviä energiatapoja, ehdottomasti aurinkovoima, tuulivoima. Kaikki tietää, että siihenkin liittyy jonkin verran ongelmia, mutta siis ei, mikä se kysymys oli, että aionko edistää bioenergiaa, siis puubiomassan polttoa, en aio edistää. Ihan yksiselitteisesti näin. No kyllä meidän pitää pystyä
siirtymään ihan meidän oman strategian mukaisesti noihin kestävämpiin energiamuotoihin. Esimerkiksi pienydinvoima on sellainen, mikä on iso mahdollisuus Tampereelle ja mitä pitää selvittää. Ja meidän pitää myös painostaa entistä niin kuin enemmän hallitusta siihen, ja vauhdittaa sitä siirtymää, että saataisiin vihdoinkin lainsäädäntö myös siltä kannalta kuntoon, koska se on verrattain turvallinen verrattuna ja ympäristöystävällinen verrattuna sitten esimerkiksi kivihiileen tai vastaavaan, niin kyllä niin kun, esimerkiksi just mun Kapa mainitsi itse asiassa hyvin tuossa ton aurinkovoiman, siinä meillä ei ole tällä hetkellä osattu hyödyntää sitä ehkä täydellisesti. Se pitäisi ottaa myös rakentamisessa huomioon ja mahdollistaa myös kaupungissa ihan niin kuin ydinkeskustassa vaikka aurinkopaneelien hankkiminen tonne katoille. Ja sitten jos joku nyt haluaa joku yhtiö tuulivoimallaan tonne Teiskoon rakentaa, niin en vastustaisi. Joo, tämä oli helppo kysymys. Biomassan polttoa pitää vähentää. Eetu mainitsi tuossa nämä pienydinvoimalat. Ne saattaa olla ihan harkinnan arvoinen ratkaisu. En vastusta sitä, mutta ollaan realisteja, että se on aikaisintaan 30-luvun puolivälissä, kun me voidaan alkaa nojata siihen. Ja tämä siirtymä pitäisi tehdä todella paljon nopeammin, että meillä ei ole sitä 10 vuotta tässä aikaa. Meillä sen sijaan on olemassa jo keinoja, millä me voidaan korvata biomassan polttoa, ja näitä nyt olisi, kun sitä kysyttiin, niin esimerkiksi hukkalämmöt, sähkökattilat, lämpöpumput yhdistettynä lämpövarastoihin, ja näitä kaikkia Tampereella vähintäänkin edistetään, ja näihin kaikkiin meillä olisi mahdollisuus jo nyt, niin lähtisin kyllä ensisijaisesti näillä konsteilla, ja sitten katsotaan tulevaisuudessa, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta niin mahdollisimman nopeasti siirtymää pois niin poltosta. Joo, kiitoksia. Tämä on kyllä siis se puubiomassan polttaminen, niin se on hirveän ongelmallista. Väitetään, että se on niinku pääasiassa hakkujätettä, mutta siellä kyllä palaa ihan runkopuuta ja niin kuin ikimetsää käytännössä, että sanotaanko näin, että turve on vielä huonompi, mutta niin kuin ei sitä paljon huonompaa niin kuin pääse oikeasti, jos niin kuin energiatuotantotapoja ja ympäristöystävällisyyttä miettii. Samaa mieltä aurinkovoiman edistäminen ja sitten just tämä energiatehokkuuden parantaminen ja energian säästäminen, siitä pitää alkaa puhumaan. Että me ollaan jotenkin eletty sellaisessa omituisessa energiayltäkylläisyyden ajassa viimeiset vuosikymmenet ja ainoastaan silloin, kun on hintapiikkejä, niin ihmistä vahvautuu siihen, että tälle voisi tehdä jotain, me voitaisiin kuluttaa vähemmän. Että kyllä sitä pitää niin kuin alkaa nyt pikkuhiljaa alkaa puhua siitä asiasta. Kiitos. Minä tätä asiaa mietin niin, että mikä on aidosti päästötöntä energiaa? Miten me tehdään aidosti päästötöntä energiaa? Siinäpä vasta kysymys. Esimerkiksi nämä tuulivoimalat. Niitä rakennetaan nyt oikein himolla ympäri Suomea, sillä että kaadetaan sitten vähän mettää, tehdään tiet. Se voimala tulee todennäköisesti toimimaan semmoisen, jos 30 vuotta tai 50 vuotta, niin hyvä. Mutta mitä sille sitten tapahtuu? Se pitää miettiä. Samoin sitten nämä aurinkopellot. Suomen korkeudella aurinkopellot. Palveleeko ne oikeasti? Eetu mainitsi ne pienvoimalat, niin ehdottomasti ne pitää tutkia. No entäs sitten nämä vetylaitokset? Vihreän vedyn tekeminen kuluttaa paljon sähköä. Mistä me se sähkö saadaan? Ja sitten vielä yksi semmoinen, että energian ja sähkön varastointi, samoin kuin tuotannon hajauttaminen. Ei niin, että se kaikki pusketaan valtakunnan verkon kautta ja vaaditaan siltä valtakunnan verkolta voimia, vaan se sähkön tuotannon hajauttaminenkin pitäisi miettiä uusiksi. Vaikka silloin tulee jo isoihin lainsäädännöllisiin ja omistuspohjaisiin asioihin. Kiitos. Ja muistutan vielä tässä, että teillä on myös ehdokkaat mahdollisuus 1 tai 2 puheenvuoroa käyttää sitten nostamalla kättä, jos haluatte. Sitten tulee taas sarja kyllä ei kysymyksiä. Tampereen
Sähkölaitoksella on pöytälaatikossa suunnitelma Tammerkosken vesivoiman purkamisesta ja siirtämisestä maan alle, jolloin vesivoiman tuotto ei tippuisi, mutta koski vapautuisi vapaaksi. Pitäisikö juuri sinun ryhtyä valmistelemaan Tammerkosken patojen purkua tulevalla valtuustokaudella? Kyllä näihinkin voi käyttää, jos haluaa sen 1 tai 2 kommentointivuoron tässä käyttää. Joo, Milka Hanhela. Kiitos paljon. Joo, tämä oli tosi kinkkinen kysymys ja mä ensimmäistä kertaa perehdyin tähän asiaan eilen. Ja kallistunut tässä vaiheessa sille kannalle, että mä en lähtisi sitä ajamaan vielä ensi valtuustokaudella pääasiassa sen takia, että ne suunnitelmat sen virtauksen viemiseksi maan alle niin maksaa niin hitosti. Et ne oli 10 miljoonia, ellei yli 100 miljoonaa euroa. Ja se on sellainen määrä rahaa, että mä käyttäisin sen kyllä tässä vaiheessa mieluummin muihin energiainvestointeihin ja luonnon ennallistamiseen ja vesistöjen tilan parantamiseen muualla kuin siinä Tammerkoskessa tällä hetkellä. Kyllä se varmaan joskus tapahtuu ehkä, mutta ei meidän aikanamme. Ja ei meillä ole siihen resursseja vielä laittaa paukkuja. Mutta kyllä mä haluaisin silmissäni nähdä semmoisen Sveitsistä näin kuvan kalatiestä, jossa kalat pomppii sitten tuolta Pyhäjärvestä kohti Näsijärveä. Että sitä ootellessa sitten seuraavat sukupolvet. Ja siellä monella Lumijärvellä vielä. No käytän nyt, kun tästä aiheesta puhutaan, en itse asiassa suoraan puhu tästä, vaan ylipäänsä patojen aukaisussa ja muussa, Tammerkoskesta tuli ehkä sellainen mieleen, että valtuusto vaatii työtä ja miettimistä, mutta kun mietitään, että siellä nytkin näitä onkioita näkee, niin onko se sitten mukavaa, että lisää patoja auki, että lisää kaloja ja lisää onkioita kalastajia sinne, eli keskusta-alueella, jossa kaikenikäisiä liikkuu, niin tavallaan normalisoidaan lisää sitä tappamista, mitä välttämättä tällainen kuvasto sitten tuo, niin lähtisin tätä itse asiassa valtuustossa ennemminkin kuin kun Tammerkoskesta puhutaan, niin lähtisin edistämään, että voisiko sen siitä keskusta-alueelta edes ihan kieltää. Sen voi vesistösuojelu tai muista syistä periaatteessa niin kuin jo nyt, jos löytyy jotain syytä, mutta ihan eläinoikeudellisista syistä. Ja kyllä näin kysymykset jatkuvat. Onko ehdokas valmis puoltamaan pienydinvoimaloiden rakentamista Tampereen alueelle? Oletteko valmiita tukemaan uraanikaivoksia Tampereelle? Joo, mä jaoin tämän kysymyksen nyt hetkessä, kun muistin, että eräs ehdokas halusi nämä erikseen. Ja oletteko valmiita tukemaan ydinjätteen loppusijoittamista Tampereelle? Tuulivoiman lisärakentaminen tulisi ohjata ranta- ja metsäalueiden sijaan teollisuusalueille, kyllä vai ei? Jos on pakko. Tuulivoiman lisärakentaminen, ranta- ja metsäalueiden sijaan teollisuusalueille, kyllä vai ei? Okei, sieltä Sirpa ottaa. Niin, että tässähän ei tuulirakentamisen puolesta ettei oteta tuulirakentamisen puolesta kantaa, vaan että mihin sitä sitten, kun sitä väkisin sijoitetaan, niin siitä oli kysymys. Sitten seuraava aihepiiri, kaavoitus ja maankäyttö. Missä määrin luontoarvot pitäisi teidän mielestänne huomioida kaavoituksessa ja maankäytössä, ja millaisia toimia ajaisitte, jottei hyvässä luonnontilassa olevaa aluetta tuhottaisi tai pirstottaisi kunnassanne? Ja aloitetaan vaikka tässä vaiheessa Hukkasesta ja tullaan sitten Kuuselaan ja sen kautta Hanhelaan ja sitten Salmijärveen ja
Joo. No ensinnäkin se, että meillä pitää hyödyntää tiivisrakentamista entistä enemmän. Se on totta kai yksi ratkaisu. Se, että se tehdään kaupunkikuvallisesti, laadukkaasti, esimerkiksi keskusta-alueella, ja se, että me niin kuin muistetaan myös se, että meillä on kaupungissa rajallinen alue, ja musta tuntuu, että kaikki puolueet on yksimielisiä siitä, että Teiskoon ei lähdetä tällä hetkellä rakentamaan mitään lisää asuinalueita. Ja se, että meidän pitää myös suosia sellaista rakentamista, joka huomioi ei pelkästään niin kuin kaavoituksessa, vaan myös sit siinä itse rakentamisessa ne luontoarvot entistä paremmin. Ja sitten se, että meillä on näitä viherväyliä sitten siellä asuinalueiden välissä, niin on ehdottomasti, että ei rakenneta liian tiiviisti, vaan niin kuin huomioidaan se alueellinen sitten, tai alueen ominaispiirteet kanssa. No niin, Eetu, nytpä löytyikin jotakin meille vähän erilaista. Elikkä kyllä minä olen sillä kannalla tuossa kaavoituksessa, että tämä tiivistysrakentaminen ja se, että itse asiassa EU-tasolta jo pyritään ohjaamaan rakentamista niin, että se keskitetään, niin ei. Me nähdään se, että se ei tee ihmisiä, se ei tee luontoa onnelliseksi ja se tekee erinomaisen ongelman siitä, että hulevesien hallinta ei onnistu. Ja kuinka paljon me ollaan näitä luontoarvoja tuhottu juuri sillä, että tiivistetään kaikki puut pois. No eihän niitä kaupungin puita lasketa niihin menetyksiin, mitä esimerkiksi maatilan pihalla, kun kaadetaan navetan paikalta puu, niin sepä lasketaankin menetyksiin. Et meidän pitää vähän olla rehellisempiä näiden asioiden kanssa. Eikä tämä ole mikään vastakkainasettelu maaseutu vastaan kaupunki, vaan nyt tässä kaavoituksessa meidän pitää ymmärtää että tämä tulevakin asia, tämä ekokriisi, mutta meillä on vähän muitakin kriisejä näköpiirissä. Elikkä, mitenkä sodan jälkeen Suomessa toimittiin, kun meillä oli 400 000 asutettavaa? Tuli näitä kyliä, meni 20 vuotta, ne hiljeni, 60-luvulta lähti tämä maaseudun niin kuin, tavallaan, ei voi sanoa, että tappaminen, ei, kun se oli vaatimus, ihmiset tarvitsi töitä, ne lähti Ruotsiin. Niin nyt meidän pitää vaan pohtia sitä, että onko nyt semmoinen aika, että täältä joku lähtee, ja niitä esimerkkejä on maaseudulle, tekee siellä maaseudun töitä ja jotain etätyötä tänne kaupunkiin. Eli meidän pitää hajauttaa tätä asutusta ja meidän pitää myöskin varmistaa tätä huoltovarmuutta ja turvallisuutta. Eli en koe itseäni turvalliseksi jossain kerrostalossa keskellä kaupunkia, kun mä katselen noita uutisia. Niin haluan mettään. Kuka se oli seuraava? Hanhela. Joo, kiitoksia. Tämä itse kysymys on suhteellisen vaikea, koska se tavallaan vastaus, että kaikessa pitäisi huomioida luonto ja eläimet. Mutta ehkä lähestyn sitä kautta, että niin tosi usein mitä mä oon nähnyt, niin niissä prosesseissa mennään lakisääteisen minimin kautta ja se on väärä lähtökohta. Et meidän pitäisi pystyä niin kaavoittajana vaatimaan rakennuttajilta parempaa. Esimerkiksi just tämä, minkä sä nostit, tämä kaupunkipuiden suojelu. Mun mielestä on ihan käsittämätöntä, että jos me rakennetaan jonnekin uusi asuinalue, niin sieltä ensin kaadetaan kaikki puut, sitten pistetään talot ja sitten istutetaan uudet puut tilalle. Se on ihan käsittämätöntä. Me voitaisiin kuitenkin suojella niitä puita siellä. Mutta kyllä niin kuin, mä en tiedä mitä kaikkea tässä nyt sanoisi minuutin aikana, mutta siis toi hulevesi ja hallinta, kyllä se niinku tavallaan tiivistyvässä kaupungissa, niin se on haaste ja varsinkin kun ilmastonmuutos etenee, niin kyllä se on haaste. Mutta Tampereen kaupungin hulevesisuunnitelmat on päivitetty ihan hiljattain ja mun mielestä siihen on tavallaan herätty siihen asiaan, että ne pitää oikeasti pystyä huolehtimaan, että ne ei tule tulvia. Ja mun mielestä ne suunnitelmat on aika hyvät ja realistiset tällä hetkellä, että niihin asioihin pikkuhiljaa herätään, musta tuntuu. Yes, kiitoksia. Tosi hyvä kysymys. Ja tämä on sellainen asia, mitä mä oon itse tosi paljon miettinyt. Tampere kasvaa tuhansilla asukkailla joka vuosi. Eli meille tulee Rantatampelan verran väkeä joka vuosi. Ja meidän pitää miettiä, että mihin me laitetaan heidät.
ja niin, että se asuminen on vielä kohtuuhintaista. Mä itse esimerkiksi pidän tosi tärkeänä asunnottomuuden vastaista työtä. Meillä pitää olla sitä asumista, mutta mihin me sitä sitten laitetaan, niin sehän tässä niinku on se kriittinen asia. Ja esimerkiksi mitä Eetu tässä toi, niin mun mielestä tämä tiivistäminen on yksi hyvä keino. Näkisin, että kun tehdään tiivistä ja sitten jätetään sinne se vihreä alue. Mutta ehkä jos mä lähden jo vähän kauempaa, niin se, että luontoarvot otetaan kaavoituksessa mahdollisimman alkuvaiheessa mukaan ja että ne on ajantasaiset. Välillä näkee semmoisia 15 vuotta vanhoja luontoselvityksiä, niin ei siten. Ja toinen on se, että mä kuulin siis tämmöisestä pöllökartoituksesta, mikä oli tehty autosta käsin. Että kyllä se laatu pitää olla jotain vähän muuta. Että meillä pitää olla se oikea käsitys siitä. No, tuossa Pirkanmaan liitto esimerkiksi tekee vaihemaakuntakaavaa teemalla elonkirjo ja energia, niin se on mun mielestä yksi, mihin meidän pitää sit jo nojautua liittyen varsinkin näihin ekologisiin yhteyksiin. Eli saadaan niitä ekologisia kokonaisuuksia. Ja sitten tosiaan puhuttiin jo vähän uhanalaisista lajeista, ne pitää ymmärtää, meidän pitää ymmärtää suojellut alueet, mutta sitten meillä on myös alueita, jotka ei ole suojeltuja, jotka on tosi arvokkaita. Meidän pitäisi niinku tunnistaa nämä alueet ja sitten tietysti olla koskematta niihin, mikä on se toinen vaikea. Eli ehkä se, että arvostettaisiin sitä kaupunkiluontoa ja lähiluontoa ja niinku pienikin luonto voi olla tärkeää. Meillä pitää olla niitä isoja yhtenäisiä alueita, mutta sitten myös pieniä saarekkeita. Mä oon itse esimerkiksi tehnyt aloitteen päiväkotien pihojen mikrobiystävällisyydestä. Eli päiväkotien pihakin voi olla luonnolle hyödyllinen. Kiitos, tyhjensit pottia aika hyvin. Ja muutkin. Hukkatilat ylipäänsä, niitä on, niiden hyödyntämistä. Ja maankäytössä ylipäänsä, että minne on jo rakennettu, mistä on jo tuhottu, niin selvä pano sinne sitten mieluummin. Ja tämä maaseutuasia nyt sinänsä, että ei sitten rakenneta nyt enää lisää sinne, että jos kaikki on lähtenyt pois, niin olisiko pitänyt jonkun ottaa vastuu, en sano, että lähtijät välttämättä, mutta kuka ottaa sitten vastuun, että kunnostettaisiin, olisi pidetty siinä kunnossa, että saadaan onnellisia paluumuuttajia, että ei rakennettaisiin koko ajan uutta, koska edelleen siinä tuhotaan sitten luontoa ja eläinten koteja. Ne tyhjillä olevat tilat olisi ehkä yksi sellainen, jota ei varmaan ole tutkittu ihan niin paljon, koska on paljon tyhjää tonttia sitten taitaa aika loppua. Mutta ihan lähtökohtaisesti ne eläinvaikutusarvioinnit, asiantuntijat mukaan tähän, että aina sanotaan, että lisää ihmisiä tulee ja tarvitaan kaikkea, mutta jotain niin pikkasen lisää eläinten mukaan tähän. Sori, meni toi. Minulla taisi olla 1 minuutti vaan tähän. Nopea kommentti tästä, että mun mielestä Kapa nosti itse hyvin esiin tämän joutomaiden ja tällaisten niin kuin autiotalojen hyödyntämisen siinä, että miten me pystytään kestävästi myös luomaan uutta kaupunkiympäristöä. Ja sitten tuohon Sirpan kommenttiin niin siitä, että totta kai meillä pitää olla monipuolista kaavoitusta ja se, että niin kuin ihmisillä on oikeus asua siellä, missä he haluavat, ja kaupungin pitää se myös tonttipolitiikallansa mahdollistaa. Se, että meillä on erilaista asuntotuotantoa eri puolilla Tamperetta, niin on meille tamperelaisille ja Tampereen niin poliitikoille myös vahvuus siinä, että me ollaan osattu katsoa vähän pidemmälle aikavälille. Mutta tässä on tullut hyviä kommentteja ja musta tuntuu, että me ollaan aika yksimielisiä lopulta sitten kuitenkin tästä tavoitteesta. Ja oliko Kuuselalla vielä tästä? Joo. Kiitoksia. Tuli esiin tämä vaihemaakuntakaava elonkirjo, johon Vehmaisten osakaskunnan puheenjohtajan ominaisuudessa sitten kokosin vastausta. Ja siinä tosiaankin yritettiin tämmöinen alue Kangasalla, se on naapurikunnan puolella, mutta se nyt ei mitään haittaa. Tiedätte, siellä on Ilkon leirikeskus. Ja siinä on yksi tehtävä, mikä on tämmöinen oikeastaan lähetyskäsky, että sinne ei rakennettaisi 4 kerrostaloa ja 100 autopaikkaa. Ja nyt siellä on tapahtumassa semmoinen kiva asia, että sinne on nyt ainakin muutamaksi vuodeksi tulossa kahvila ja pitopalvelu, ja se taistelu jatkuu Kangasalan kaupungissa tällä kertaa koskien sitä kaavahanketta. Mutta sitten tähän
ja hulevesiasiaan ja vesihuoltoon, jos sen tähän kohtaan kertoisin, että Kangasalan puolella on tämmöinen Saarenmaa osayleiskaava. No sitten tiedätte, että Tampereen kaupunki ottaa vettä Roineelta, mä puhun vähän pidempään nyt tämän asian, niin Roineesta juomavettä Ruskon pumppaamon kautta. Ja sitten toinen vedenottoalue on Aakkulanharjun pohjavesialue, joka on myöskin siinä Kaukajärvi-Pitkäjärvi kokonaisuudessa. Mehän ollaan muuten Itämeren latvavesiä sitten, että jos ette tule ajatelleeksi, me ollaan kanssa tässä Itämeressä mukana. Niin tässä on käynyt sillä lailla, että kun Tampereen kaupunki laati lausumaa siitä Saarenmaa osayleiskaavasta, ja sielläkin on tämä hulevesiongelma, kun se on alavalla maalla, niin siinä kaavassa on sitten todettu, että se hulevesi 60% tulevalta kaavoitetulta alueelta menee Roineeseen vajaan kilometrin päähän siitä, mistä Tampereen kaupunki ottaa vetensä. Sitä ei vesihuollon näkökulmassa ollut palautteessa huomioitu, eikä myöskään Aakkulanharjua, ja kerron senkin vielä loppuun, se on pohjavedenottoalue. Ilkon alueella on korkealla myös pohjavedet, ja Ilkon alue vaikuttaa myöskin siihen Aakkulanharjun vesivarantoon. Näin väitän, ja aion jatkossa tuoda esiin sen, että maakuntakaavassa on myös huomioitava tämä vesihuoltoasia täällä Pitkäjärvi-Kaukajärvi kokonaisuudessa. Kiitos. Kiitos ja oli tärkeää tietoa. Sovitaanko nyt, että Kuuselalla on nyt kommentointivuodet sitten näissä peruskysymyksissä? Sovitaan niin. Sain sanoa asiani, tärkeimmän asian. Ja seuraava, haluatko Salmijärvi tähän sinun kysymykseesi avauspuheenvuoron tai loppupuheenvuoron, kumman tässä olisi voinut aiemmin kysyäkin? Mä voin ottaa vaikka sen avaus. Yes. Eli kysymys 16. Millaisessa tilanteessa äänestäisitte kaavalle tai luvalle luonnonsuojelusyistä ehdottomasti ei? Kiitos. Mä oon tosiaan arkkitehti ammatiltani, ja kun mä näin tämän kysymyksen, niin mä oikein jouduin pysähtyä siihen, että mikäs tilanne se on. Ja kun mä luin tämän, että minkälaisessa tilanteessa äänestäisin ei, niin siinä vaiheessa, kun kaava tulee valtuustoon, niin se on jo tosi pitkällä. Eli jos tulisi sellainen tilanne, että siellä olisi jotain luonnon kannalta ihan poikkeuksellista, niin siinä on mennyt jo niin kuin tosi pahasti pieleen. Ja silloin mä olisin kyllä äärimmäisen huolissani. Kompromissejahan me joudutaan tekemään valitettavasti, ja mä oon itse niin kuin ainakin jossain määrin sen hyväksynyt. Mutta jos tulisi sellainen kaava, niin silloin mun mielestä koko prosessia pitäisi tarkastella uudestaan, ja silloin se on niin kuin heti alusta lähtien lähtenyt meneen pieleen, ja yhdyskuntalautakunta on silloin epäonnistunut ja näin. Niin mä toivoisin, että ei tule ikinä semmoista tilannetta, mutta mietin, että no mitkä ne olisi, niin kyllä varmasti luonnon monimuotoisuuden vakava uhka olisi yksi semmoinen asia. Ja sitten mä mietin, että esimerkiksi tämmöinen ekologisen käytävän katkeaminen varsinkin tilanteessa, että sitä ei pystyttäisi, ettei siihen tarjottaisi korvaavaa väylää, niin olisi sellaisia. Mutta jotenkin kyllä mun mielestä meidän poliitikkojen pitää ohjata sitä kaavaa heti alusta lähtien sillä tavalla, että me ei ikinä jouduttaisi siihen tilanteeseen. Mutta tämä on ihan hyvä skenaario, ja mun mielestä on hyvä, että tämä kysymys otettiin. Mutta tavallaan se, että kyllä meidän pitää olla hereillä ihan alusta asti, ja nyt myös katson teitä, että mä toivon, että niin kuin kaikki me oltaisiin hereillä. Kaupungin sivuilta voi lukea kaikista kaavoista heti alusta lähtien, ja toivoisin, että ihmiset vielä nykyistä aktiivisemmin ottaisi niihin kantaa, ja miten se voisi olla mahdollista, niin ehkä se, että se kaavan jargonista päästäisiin jotenkin eroon. Nyt näin hiljattain esimerkiksi videon kaavasta, missä kaavoittaja selitti sitä tosi hyvin ja kuvasi. Osallistutaan siten, että ei jouduta tällaisiin tilanteisiin. Annetaan vaikka No niin, kiitos. Toivotaan jo, ettei jouduta tuommoiseen tilanteeseen. Sitten jos jouduttaisiin, tai siis että ei jouduta, ja nyt kun sanoit, että työpoliitikot huomioikaa jo niitä kaavoja suunnitellessa, niin huomioikaa ne eläinten oikeudet siellä ihan ehdottomasti. Että jos olisi jotain räikeitä ristiriitaa, niin olisi sitten siellä se ei-äänestäjä. Ne kaupungin sivut ei houkuttele
ihmisiä katsomaan yhtään mitään siis tarkoitan tällaista tavallista ihmistä kiireiden keskellä, eli niistä tiedottaminen, kaupunkiraadit, parempi tiedottaminen näin, että tällaista ollaan suunnittelemassa jo etukäteen, niin sitten saataisiin saada niitä ihmisiä vähän enemmän mukaan myöskin. Että nämä tulee tosiaan aika myöhään sitten tietoon jossain vaiheessa, että tällainen onkin jo periaatteessa päätetty. Että Tampereen kaupungin verkkosivujen tekijöille myös vähän ehkä viestiä. Ne ei ihmisillä ole tietoa niistä edes. Joo, tietysti hyvä valtuutetun ominaisuuteen kuuluu se, että valtuutettu osaa neuvotella ja tuoda tavallaan mielipiteensä ilmi jo siinä kaavan laadintavaiheessa, joko sitten yhdyskuntalautakunnan lautakuntaryhmän kautta tai sitten valtuustoryhmässä, ihan jos on merkittävästä kaavasta kyse. Ja itse lähtökohtaisesti ennemmin palauttaisin kaavan valmisteltavaksi, kun lähtisin sitä kokonaan hylkäämään, koska siinä on kuitenkin useiden vuosien prosessi käyty. Mutta jos tulee sellainen tilanne, että on tehty puutteelliset vaikutusten arvioinnit tai siinä on jotain muuta epämääräisyyksiä, niin kyllä sitä pitää tapauskohtaisesti sitten harkita, mutta lähtökohtaisesti neuvottelisin ja olisin toimelias ja ennakkovaikutuksia vaativa valtuutettu. Kuusela. Joo, sulla on puheenvuoro vielä tästä lyhyesti. Ihan lyhyesti. Sellaisia kohteita oli juuri mainitsemani Ilkko. Ei kuulu kyllä mun kotikuntaani, mutta joka tapauksessa. Ja kyllä se aikamoista älyä kansalaisilta vaatii käydä kaavoja läpi. Meillä on juuri sillä suunnalla Ilkon alueella yksi kaava tullut bumerangina, Saarenmaan osa yleiskaava tuli bumerangina. Eli kyllä meidän pitää olla aika mestareita kommentoimaan ja lukemaan niitä kaavasuunnitelmia, että tiedetään mihin vedotaan. Ja nimenomaan tietysti mahdollisimman ajoissa. Ja kyllä se on aikamoista tehtävää, että siinä mielessä hyvät järjestöt ja paikallisorganisaatiot on tärkeitä. Meillä on Pelastakaa Kaukajärvi ry, meillä on tämä Tampereen Vehmainen seura, Vehmaisten osakaskunta, sitten Pitkäjärvellä on pitkäjärveläiset ja Kangasalan luonto esimerkiksi hyvin aktiivisia ja ne osaa kammata ja lukea niitä kaavoja. Että mä olen saanut heiltä todella paljon tietoa ja se on hyvin merkittävää työtä, mitä siellä tehdään. Vahvasti samaa mieltä tuosta kyllä. On ihan mielenkiintoista, kun tämmöinen kysymys tulee, niin sit tietysti kun tuolla kabineteissa pyörinyt sen verran, että mä niin lähestyn sitä siitä näkökulmasta, okei, no totta kai mä sitten äänestän vastaan, jos tilanne on se, että meidän edustaja yhdyskuntalautakunnassa on esittänyt sen kaavan hylkäämistä, niin sitten myöskin minä valtuutettuna johdonmukaisesti sitten toimin sen mukaisesti. Tämä oli minusta hyvä nosto tuosta niin palautusesityksen tekemisestä, koska ehdoton ei, niin sehän on politiikassa sama asia, kun äänestetään vastaan. Ehdollinen ei on sitten palautusesitys. Eli se on se, että niin jos tämä ei tule parempana takaisin, niin sitten mä äänestän ei. Mutta tämä on tämmöistä yksityiskohtia tai lillukanvarsiin takertumista. Mutta joo, siis kyllä sitä niin kuin kokonaisuuden punnintaa siellä pitää tehdä ja niin kuin mielestäni tämä haaste on se, että me ollaan sen viranhaltijatiedon varassa ja sitten se tieto, mikä sitä haastaa, niin se tulee sitten taas järjestöiltä ja kansalaisaktivisteilta ja se on ihan äärimmäisen tärkeää kyllä meille. Sanon tämän ihan suoraan, että mä toivoisin, että me lobattaisiin useammin ympäristöaktivistien taholta. Joo, siellä Salmijärvellä on. Yes. En malta olla kommentoimatta, koska tästä tuli nyt useammaltakin taholta niin hyviä syötteitä, ja tämä osallistaminen on jotenkin ihan mun lempilapsi. Ja mä tunnistan kyllä tuon, että en mäkään vietä mun lauantai-iltaa siellä tampere.fi-sivulla. Mutta sitten valtuutettuna mä kyllä tietty pengon niitä. Ja yksi esimerkiksi, mitä mä teen, niin kun Länsi-Tampereelle tulee, niin missä Facebook-ryhmissä mä oon esimerkiksi, niin mä nostan niitä sinne. Ja oletan, että muut valtuutetut toimii samalla tavalla. Ja sitten tässä mainittiin näitä kaupunginosaryhmittymiä, jotka tekee tosi hyvää duunia, mutta ehkä tossakin on sitten se, että toisissa kaupunginosissa niitä on, toisissa ei. Mä oon menossa nyt tiistaina vaikka Pispalaan, odotan kyllä mielenkiinnolta, mitä sieltä tulee. Mutta tavallaan, että miten saataisiin sitten myös sieltä kaupunginosista niitä palautteita, missä ei ole näin aktiivista toimintaa, niin se olisi myös tärkeää tässä. Siellä Jepposella vielä oli kommentti.
Joo, nopeasti näin, kun yhdyskuntalautakunnassa on päässyt kaavoja pyörittelee niin, ja tutustuu niihin tarkemmin, niin kyllä esimerkiksi meillä on koulujen kaavoja, joissa ei esimerkiksi oppilaita tai opiskelijoita ole osallistettu, tai meillä niin kuin suunnitellaan sellaisia kovin epäkäytännöllisiä tiloja, no sitten varsinaiset tilat on asunto- ja kiinteistölautakunnan puolella, mutta kyllä meidän pitää entistä vahvemmin ottaa myös sitä poliittista ohjausta sinne, että ei nyt ihan, että niin pidetään maalaisjärki siinä mukana siinä kaavoituksessa, koska ei sellaisia esimerkiksi laatikkokouluja tai sellaisia kouluja ja rakennushankkeita, joissa on suuria valtavia halleja, niin kuin esimerkiksi kouluissa atriumit, niin ei sellaisia mun niin kuin mielestä pitäisi päästää valtuustostakaan läpi. Sitten seuraavaan aihepiiriin, joka on talous ja oikeudenmukaisuus. Mitä keinoja kunnallisella tasolla näet siihen, että ekokatastrofin vaativa siirtymä toteutettaisiin sosiaalisesti oikeudenmukaisella tavalla? Ja aloitetaan vaikka tästä Hanhelasta. Vau, tämä on iso kysymys, ehkä kohtalon kysymyksemme. Jos miettii nyt kunnan käytössä olevia keinoja, niin kyllä mä pidän ihan tosi tärkeänä sitä, että meillä tämä kunnan tavallaan rakenteet tukee ihmisten autonomista ja niin kuin, ruohonjuuritason toimintaa. Tämän tyyppiset tilat esimerkiksi, mitkä on yhteisöllisessä käytössä, koska tavallaan mä itse ajattelen niin, että se muutos niin se ei tapahdu, sitä pitää tehdä siellä rakenteessa kyllä, mutta se ei niin kuin tapahdu ilman sitä, että ihmiset itse sen tekee. Ja sitten tavallaan niin kuin juurikin ympäristöjärjestöjen toiminnan mahdollistaminen, ihmisten omaehtoisen toiminnan mahdollistaminen ja sen tukeminen myöskin sitten rahallisesti, niin nämä on ihan ensisijaisia keinoja. Sitten se, mikä mainittiin jo, niin tavallaan se ruoan jakelu ja tavallaan se, että koska mä uskon, että se tulee olemaan tosi iso kriisipointti vielä tulevaisuudessa se, että meillä on tavallaan kaikille niin kuin riittävä ravitsemus ja jos on tällä hetkellä niin kuin kolmannen sektorin ja seurakuntien työn varassa, että se niin kuin ruoan jakelu, niin se on kyllä tosi tavallaan haavoittuvainen tilanne, että kunnan pitää sitä tukea paremmin. Mennäänkö me järjestykseen? Voidaan mennä. Okei, kiitoksia. Tuossa jo mainitsinkin tähän liittyen, että mun mielestä ihmisiä pitäisi hyvissä ajoin kannustaa hajaantumaan. Eli jättämään kaupunki ja rakentamaan elämää sinne, missä se on turvallisempaa ja missä on sitten näitä huoltovarmuustekijöitäkin enemmän. Että sen sanon lyhyesti ja sanoin sen jo vähän aiemminkin, mutta sillä lailla ajattelin. Ja sitten jos ajatellaan viljelystä esimerkiksi, niin pienempimuotoinen viljely pitää samalla lailla kuin se oli silloin sodan jälkeen. Se pitää olla mahdollista jatkossakin ja kannatettavaa. Ja meidän pitää käyttää niitä tuotteita sitten täällä kaupungissa. Ja jatkuvan kasvun ja viljelyn periaate, niin se mulla jäi aiemmin mainitsematta, niin senpä mainitsen tähän yhteyteen. Kiitos. Ekokatastrofiin siirtymä sosiaalisesti oikeudenmukaisella tavalla. Tämä on todella hyvä kysymys. Mä oon ympyröinyt tänne mun omiin muistiinpanoihin tämmöisen noston. Ilmastotoimien kustannukset eivät saa osua pienituloisimpiin. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin mä itse ajattelen, että se tarkoittaa sitä, että kiinnitetään huomioon alueisiin, aloihin ja ihmisiin, joihin nämä vihreän siirtymän kustannukset mahdollisesti sitten osuu. Eli meillähän on voittajia, mutta sitten on myös niitä jotka ainakin hetkellisesti voi kärsiä tästä. Ja sitten tässä oli kysymys, tai ymmärsin, että nimenomaan puhutaan niin kuin kuntatasolla, niin tässä on paljon asioita, mitä mun mielestä kunta voi tehdä, mitä me Tampereella voidaan tehdä. Ja nostan tähän muutaman ihan konkreettisen asian, joista yksi on kohtuuhintainen ja saavutettava joukkoliikenne. Ja tämähän on nyt vähän kipeä asia, koska me just nostettiin niitä lippuja. Ja syyttävä sormeni osoittaa myös hallitukseen, että sieltä tarvittaisiin nyt niitä toimia mun mielestä, jotka auttaisivat kaupunkia.
No sitten muita asioita, mitä me täällä Tampereella voidaan nimenomaan tehdä, niin on tämä työllisyys ja koulutus, TE-palvelut siirtyi kunnille, miten me ohjataan ihmisiä opiskelemaan sellaista alaa, mikä hyödyttää heitä itsensä, mikä hyödyttää tätä siirtymää. Kohtuuhintainen asuminen on tosi tärkeä. Tämä on sellainen asia, mikä Tampereella on tällä hetkellä haaste, iso haaste, ja se taitaa olla ympäri Suomea sama tilanne. Mutta sitten on muitakin asioita, mä mainitsen nyt muutaman, niin on tämä sähköhinnoittelu, fossiilisista polttoaineista luopuminen nimenomaan koskien heitä, jotka asuu haja-asutusalueilla, ja sitten esimerkiksi maatalousyrittäjien jaksaminen. Edellisen kanssa on vähän eri mieltä tästä. Mä koen oloni turvalliseksi kaupungissa, eli en lähtisi ajaan välttämättä tätä hajauttamista. Toivottavasti Joo. istuvia ei tarvitse. Tässä itse asiassa Milkalle tuli itse asiassa todella hyvä pointti ja todella hyviä pointteja samaa mieltä niiden kanssa. Mutta sitten mä nostaisin ehkä myös tällaisen kaupunkiviljelyn, mikä tuossa ehkä nouskin osittain esiin, ja koulujen merkityksen tässä. Se, että me niin kun, ensinnäkin käytetään ympäristöystävällisempiä raaka-aineita kouluissa, mutta se, että me myös tuotetaan ne ekologisesti kestävästi. Ja tällä hetkellä, kun meillä on keskitetty ruoan tuotanto koulujen ja muiden julkisten niin lounaiden osalta tuonne uuteen patakeittiöön, niin siinä ehkä menetettiin kuitenkin hieman sitä paikallista asiantuntemusta ja sitä spesifiointia siellä kouluissa. Ja mä koen, että tässä nyt pitää arvioida, että onko tämä nyt ollut ihan oikea siirto varsinaisesti, koska kyllä, niin kun, jos me halutaan sosiaalisesti oikeudenmukaisesti toteuttaa tämä siirtymä, niin kyllä se lähtee ihan sieltä koulusta ja kansalaisyhteiskunnasta. Ja sitten toi, mitä kohtuuhintaista asumista, niin opiskelija-asuntotuotanto erityisesti pitää saada Tampereella kasvuun. Meillä odottaa tällä hetkellä jonossa useita satoja opiskelijoita, opiskelijakämppiä, ja se sitten ajaa siihen, että välttämättä kaikki opiskelumahdollisuudet eivät ole käytettävissä kaikille. Joo, tällä viimeisellä niin täältä yliviivailen aika paljon näitä omiakin muistiinpanoja, joten toista itteeni hirveästi. Puhuit työllisyydestä, vihreät työpaikat siis nimenomaan, ja että sitten tiedottamisen, koulutuksen ja myös osallistamisen kautta voitaisiin ihmisiä tukea, kannustaa siihen siirtymään myöskin, että olisi helpompi ottaa vastaan se, että on pakko siirtyä kaikissa toimissa eettisesti ja ekologisesti paljon kestävämpiin toimiin. No jos nyt mietitään, että ekokatastrofin hidastamiseksi, mikä olisi mahdollista tehdä tosi nopeasti, on juuri nämä hankinnat, mihin voisi puuttua ihan saman tien. Oliko vielä jotain? Energiaratkaisusta puhuttiin jo, eikö niin? Kaupunkiviljelystä. Ihmisten välisen solidaarisuuden lisääminen ylipäänsä on tosi tärkeää. Ehkä tässä tuli sanottua kaikki nämä tärkeät. Ja sitten taas sarja kyllä kysymyksiä. Ekokatastrofin pakottavista sosiaali- ja ekologisista syistä paikallista ravintotuotantoa on tuettava mittavasti myös kuntani alueella. Jatkuva kasvu rajallisessa maailmassa on mahdotonta, joten talouskasvu ja kilpailupuheen pitäminen talouskeskustelun keskiössä on vastuutonta. Ympäristökatastrofin vaatiman yhteiskunnallisen siirtymän ei tule tapahtua maatalouden perustuotannon parissa uurastavien kustannuksella. Tämä pitää lukea, ei. Ympäristökatastrofin vaatiman yhteiskunnallisen siirtymän ei tule tapahtua maatalouden perustuotannon parissa uurastavien kustannuksella. Kyllä ei. Olen samaa mieltä, kyllä. Joo, totta, kyllä ei tälle väitteelle. Saako tähän kommentin? Joo, kyllä sieltä on. Ja. On vielä aikaa. Siis totta kai riippuu, maataloustuotanto on tosi laaja käsite, mitä tässä nyt tarkoitetaan, eläintuotantoa, tehotuotantoa vai kasviviljelyä, eli siis tällainen pieni, mikä tämä oli, ehdollinen, kyllä.
Entäs sitten Tampereen tulisi sitoutua siirtymäkaupunkiajatukseen? Se on Irkuista kotoisin. Luin sen verran Wikipediaa. No niin, joo. Mä teen nyt sellaisen päätöksen tässä vaiheessa, että mennään nämä kysymykset, jotka on niin kuin ehdokkaat on täältä ottanut pidempiä puheenvuoroja ja sitten katsotaan vielä, että mille on aikaa. Tässä on tällaisia kysymyksiä suojelutoimista. Kysymys 25. Tampereen vesi on ottanut Pinsioharjun pohjavettä vuodesta 1975 alkaen. Pinsion maatalousjoessa elää erittäin uhanalainen jokihelmisintukka eli raakku. Veden alhainen määrä on johtanut raakun ja muiden viileästä riippuvaisten lajien tilan heikkenemiseen. Mitä Tampereen tulisi tehdä, jotta se voisi edistää vesihuollon osalta uhanalaisten lajien suojelua, vesien hyvää tilaa ja tuotevastuuta? Tässä oli Eetulla oli puheenvuoro. Haluatko avauksen vai lopetuksen? Lopetuksen. En sanonut, että haluan ottaa aloituksen, mutta... No niin, se pitää ottaa vaikut korvista tässä. En ole ihan kauhean paljon ehtinyt perehtyä juuri tähän kyseiseen, anteeksi, pahoittelut, mutta ylipäänsä vedenoton säätelyt, millä tavalla sitä veden tilaa, rehevöittymistä, kaikkea voi estää ja parantaa. Näihin lähtisin. Mielelläni kuulen, mitä kokoomuksen Eetu tähän sitten sanoo. Joo, jatkakaa vaan, ottaako Mirja seuraa? Joo, kiitos. Joo, tämä on hyvä kysymys ja tämä on puhuttanut. Ja ei mullakaan tähän suoraa vastausta ole. En mä osaa niinku heti sanoa, että mitä pitäisi tehdä. Mutta silloin kun ei tiedetä, että mitä pitäisi tehdä, niin silloin poliitikko sanoo, että tehdään selvitys. Niin tämä voisi olla mun mielestä sellainen asia, mistä voisi ihan tehdä selvityksen, koska ainakin itsellä tämä on tosi spesifi juttu. Tämä on moniulotteinen ja tärkeä asia, niin mun mielestä tätä voisi tutkia vähän tarkemmin, että mitä vaihtoehtoja meillä on ja mitkä niiden vaikutusten arviot on. Ja muutenkin itse pidän niin kuin vaikutusten arvioinnin tekemistä ylipäätään päätöksissä semmoisena, mitä meillä pitäisi olla enemmänkin. Eli ehkä pointtina se, että lisää tietämystä tästä asiasta. Olisiko Hanhela, Kuusela? Joo. Joo, ensinnä pitää sanoa, kun Kuusipalo ei ole täällä itse kertomassa. Ei Kuusipalo, onko se saanut? Joo, ei ole itse kertomassa siitä, mutta pakko häntä sen verran mainostaa, että hän tosiaan teki aloitteen siitä, että toi Pinsion maatalousjoki muistaakseni suojeltaisiin, tai että sieltä lopetettaisiin vedenotto. Eli on tähän asiaan kyllä perehtynyt hän. Tästä selvitysasiasta, niin tämä on itse asiassa niitä asioita, mistä mä sitten taas löysin tuolta ympäristö- ja rakennusjaostosta, niin semmoisen raportin, siis Tampereen kaupunki seuraa vesistöjen tilaa systemaattisesti, joskin harvoin ja niin kuin mielestäni varsin riittämättömällä tavalla, mutta kuitenkin, että kaikki vesistöt on siellä niin kuin Excel-taulukoitu ja niitä sitten seurataan siellä. Meillä on Iidesjärvi, joka on todella huonossa kunnossa, sitten meillä on pari ojaa, jotka on myöskin varsin huonossa kunnossa, mutta sitten muut vesistöt niin ihan suht hyvässä jamassa sitten taas. Yksi, mihin kiinnittäisin huomiota, niin on sellaiset alueet, mihin rakennetaan nyt vesistöjen lähelle. Joo, eli esimerkiksi se Alasjärvi, mikä se on siellä? Alasjärvi, joo. Niin se on kyllä myös sellainen, että siinä pitää, kun se kaava etenee ja rakennustyöt alkaa, niin katsoa aika tarkkaan, että mitä siellä oikein tapahtuu. Olisin sillä kannalla, että tutkitaan ensin, että mikä merkitys loppujen lopuksi Pinsion harjun pohjavedellä on kaupungin tälle kokonaisveden ottamiselle ja kulutukselle. Eli vesihuolto on tärkeä. Aiemmin jo toin esiin tämän vesihuoltokartoituksen, jossa niin otetaan tämä itäpuoli ja siellä sitten Roine ja Ilkko ja Aakkulan harju kunnollisen syyni, että mitä siellä tapahtuu ja miten estetään, ettei siellä tapahtuisi sen vesistön kokonaistilan huononemista millään tavalla päinvastoin jatkossa. Eli siinä, kun puhutaan osayleiskaavasta, niin puhutaan siis kymmeniä vuosia eteenpäin. Ja sen takia se pitää tutkia ja keskustella jo nyt
ne pohjavesivaikutukset, eikä vasta joskus sitten asemakaavavaiheessa, jolloin se on myöhäistä. Anteeksi, näin huomannut. Anteeksi. No niin, hallitus vastaa täältä. Ensinnäkin siis tässä on tullut todella hyviä pointteja siitä, että pitää selvittää sitä tarvetta, että onko meillä aidosti niin kuin kaupungina tarvetta ottaa sieltä sitä pohjavettä vai pystyttäisikö me korvaamaan se jostain tai jollain olemassa olevilla itse asiassa, että lisätään siellä kapasiteettia, koska kyllä tämä niin kuin Pinsiönjoen alue on sellainen, mikä niin kuin on ihan asiallista ja asianmukaista säilyttää sellaisenaan kuin se tällä hetkellä on. Ja se, että me myös aidosti kaupunkina niin kuin ollaan kiinnostuneita siitä vesistön tilasta siellä, ja se, että me myös varmistetaan, että muut toimijat ei mene sinne niin sanotusti sotkemaan sitä aluetta, että yhtäkään tällaista tapausta ei haluta Tampereen kaupungille, koska se on mainehaitta meille, mutta sitten myös ympäristölle todella haitallinen asia. Niin ehdottomasti lisäselvitys ja se, että me varmistetaan, että siellä ei tapahdu tällaista tapausta enää. Kiitos. Ja seuraavaksi onkin kolme ehdokasta, joille tämä kysymys on ollut tärkeä, niin pyydän teitä sitten, pystyttekö jotenkin sopimaan asiasta, että kuka ottaa alku- ja loppupuheenvuoron. Mitä tekisit valtuutettuna erityisesti hyönteis- ja lintukadon rajoittamiseksi Tampereella? Eli tässä oli Anmela, Salmijärvi ja Monola. Lumière oli. Mennäänkö varmaan tälleen? Voin olla viimeinen. Okay. Joo. Mä katson tätä mun vastausluonnosta tähän kysymykseen, niin nämä kaikki asiat on tullut tässä paneelissa jo esiin. Tämä on ollut kuluneella valtuustokaudella jo aikaisemmin mulle aika iso ja tärkeä asia. Olen ollut mukana tekemässä, tai siis olen tehnyt aloitteen pölyttäjäystävällisyyden lisäämisestä ja sitten mukana monessa muussa aloitteessa, esimerkiksi Kalevon niityn perustamisesta ja sitten se, Mitja Tapio on mainittu, se heijastavien lasinpintojen vähentäminen, mikä eteni tosi hyvin ja niin kuin iloinen asia. Mutta jatkossa niin valosaasteen vähentäminen tosi tärkeä asia. Sitten puiden lisääminen kaupungissa, mistä siitäkin on puhuttu täällä, ja sitten se puiden suojelu sellaisilla alueilla, joille rakennetaan lisää. Ja kolmantena asiana niin yhteistyö asukkaiden ja järjestöjen kanssa monimuotoisempia piha- ja viheralueiden perustamiseksi, eli näistä nurmikentistä luopuminen. Ja ne oli kaikki oli jo mainittu, niin helppo vastata. Ja Kuusela lyhyesti. Jaha. Voi että, kun mä jo unohdin, mistä oli kysymys. Eli tästä, mitä tekisit valtuutettuna erityisesti hyönteis- ja lintukadon rajoittamiseksi Tampereella? No, minä sitä omaa kotipihaani ainakin monipuolistaisin ja puhuisin sitten vähän muillekin. Salmijärvi pitkä. Yes. Kiitos. Tämä oli mun mielestä ihana kysymys. Siis puhutaan paljon eläinten oikeuksista ja luonnosta, mutta me puhutaan ihan liian vähän hyönteisistä. Ja hyönteisethän on oikeasti meille ihmisillekin ja koko eläinkirjalle älyttömän tärkeä. Niin mun mielestä on jotenkin ihan superkiva, että me ollaan alettu puhua niin kuin ötököistä. Mä oon itse puhunut jonkin verran mikrobeistakin, mutta mun mielestä tämä ötökät on tosi hyvä. Ja niin kuin mainittu, niin tässä on nyt tosi paljon keinoja jo lueteltu, mutta yksi keino, niin mitä ei ole sanottu mun mielestä, on se, että tehtäisiin vähän vähemmän. Meillähän on Tampereella tämä metsien hoitomalli, on semmoinen, että me hoidetaan niitä tosi paljon ja tosi hyvin. Ja mulla on ehkä semmoinen fiilis, että me hoidetaan niitä vähän puistoiksi ja puutarhoiksi jopa. Ja sitten vallalla on puhetapa, että tuommoinen ryteikkö tai pöheikkö tai pusikko, ja että niitä pitää siistiä. Sitten kun kaadetaan puita, niin niitä pitäisi viedä pois, että niitä ei jäädä sinne rumasti niin jätetä. Eli mun mielestä vähemmän metsähoitoa voisi ollakin se yksi ratkaisu. Ja se, että tietysti kaupunki on siinä isossa osassa, että me oltaisiin vähän vähemmän aktiivisia siinä asiassa, mutta sitten se, että miten me puhutaan siitä ympäristöstä. Että ollaanko me silleen, että hirveä rytökasa, vai voidaanko me ajatella, että vau, tossahan on upea niin
paikka linnuille ja hyönteisille ja sitten samaten ehkä asenne tähän lahopuuhun, mikä on mun mielestä mennyt kyllä jo vähän parempaan suuntaan. Mutta haluaisin niin kuin sekä kaupungin sisällä että sitten asukkaille niin sitä hyväksyntää siitä ryteiköstä ja ehkä myös sellaista käsitystä, että miltä metsä näyttää. Niin tämmöisiä asioita haluaisin lisää. Hukkanen lyhyesti. Joo, tässä tuli jo hyviä pointteja. Toi, että valosaasteen vähentäminen on myös kyllä energiatehokkuuskysymys siinä, ja se tuo myös itse asiassa yrityksille mahdollisuuksia, koska kaupunki voi hyödyntää tässä myös meidän yliopistoa ja sitten myös paikallisia yrityksiä. Sitten se, että otetaan kuntouttava työtoiminta mukaan tähän ennallistamistyöhön. Siellä on paljon potentiaalia ja pystyttäisiin myös sitten sieltä ehkä jopa sitten saamaan kaupunkina paljon hyötyä. Sitten myös hyvä pointti tuosta vähemmän metsänhoitoa, niin usein myös se, että me glorifioidaan jotenkin tällaista, että kaiken pitää olla todella esteettistä ja tällaista, niin kyllä mä koen, että se on yksi pointti, mitä voitaisiin todellakin edistää. Ja sitten se, että mahdollistetaan ihmisille sellainen, että he pystyvät myös hyödyntämään näitä metsiä itse. Et esimerkiksi vaikka polttopuiden hakeminen esimerkiksi, jos meillä on lahopuita, niin ihan siitä vaan kuulee, että en mä lähtisi sitä vastustaa, jos niitä hyötykäytettäisiin sieltä, koska jos ne jää sinne maatumaan, niin sekin on tietysti vaihtoehto, mutta parempi, että tällaista kiertotaloutta myös edistetään tässä. Mutta tässä ehkä lyhyesti, että menkää metsään. Sitä voitaisiin viestiä. Joo, hyvä kysymys. Hyönteislintukato. Jos hyönteiset pölyttäjät katoaa, niin sitten käy erittäin huonosti myös meille ihmisille. Ja kummaskin on vähentynyt hyvin paljon. Tosi paljon täällä on ihan samoja asioita kuin panossa, eli lisää niittyjä, hoitamatta, taisi olla jonkun tahon kampanja myös vähän, että ei tarvitse koko ajan niittää ja nurmikkoa leikata, tämmöisiä pieniä asioita. Sitten valosäästeet ja kaikki nämä ekologiset käytävät on jo tullut, mutta yksi asia, jota ei ole vielä tullut lintukadon rajoittamiseksi, mikä olisi ilmainen, jota voisi kampanjoida lisää, on se, että kissat ei valvomatta kulje ulkona. Ja tuohon itse asiassa yksi nopea konkreettinen toimi kanssa, niin kouluissa hyönteishotelleja tehdään tuolla kässätunneilla. Niitä on tehty aiemmin, nyt nykyään ei enää. Joo. Ja hyönteishotelleihin sitten joku sellainen arkkitehti, joka oikeasti tietää, mistä on kysymys. Kaupoissa saattaa olla oikeastaan hyönteisten tappohotelleja, eli on vuolettu jotenkin, en ole puutyöntekijä, en osaa hirveän hyvin selittää, mutta tehty niin, että välttämättä ei pääse hyönteinen sieltä pois ja näin. Että, Riittävät ohjeet, kyllä. Tässä vaiheessa voitaisiin avata lattia yleisökysymyksille, jos sellaisia on. Siellä heti kädet nousi sieltä ihan vasemmalta nousi ihan millisekuntia ennen. Haluatko tulla tänne kysymään kysymyksen mikrofoniin? Sanokaa, kuuluuko? Juu. Kuuluu. Mä ensin pahoittelen, että tuli myöhässä. Mä katsoin tämän keltanajan väärin. Oli tultava, että minulla on yksi niin tärkeä asia mielessäni, mistä mä oon ollut yhteydessä jo tuonne kaupungin päättäjinä mulle jo muutama vuosi sitten. Toivottavasti sitä on vielä käsittelyä, tai toivottavasti on kuka vaan. Kuka tietää tuon Pahalammen tuolla Viinassa? Joo. Niin tämä liittyy siihen. Siellä oli vielä muutamia vuosia sitten semmoinen kyltti rannalla, että virkistyskala
voitko tiivistää Juu, kysymykset? mä yritän. Kuitenkin se siitä seurasi, että mä kävin vielä eilen katsomassa uudestaan siellä alueella, niin siellä on se kyltti on muuttunut niin, se on ollut jo jonkun aikaa muuttuneena, että Pahalammen kalastusalue, se virkistyssana on otettu pois, mutta kaikki on muuten ennallaan. Siis musta niin eläinsuojelullisten näkökulmasta on aivan törkeetä, että eikö Tampere voisi lopettaa tämmöistä? Eli eikö Tampere voisi lopettaa tämmöistä, oli kysymys. Onko sieltä vuorolla? Joo, en ole valtuutettu niin kuin moni kanssapanelisti tässä, se ei varmaan näy missä. Mutta kiitoksia aktiiviselle kansalaiselle. Kalathan on sitä eläinkunnan hyönteisten lisäksi, matelioiden lisäksi alempaa kastia vielä, eli kalojahan ei niin kuin aina mielletä tunteviksi ollenkaan, eli ei mikään ihme, ettei siellä oikein tapahtunut mitään. Kaikenlainen viihdekalastaminen, virkistyskalastaminen, miten vaan, niin edelleen se on normi, että se on ok, eli sitä pidetään harrastuksena, sitä pidetään hyväksyttävänä, niin kuin puhuin siitä koskikalastuksesta, eli sitä normikuvastoa syötetään ihan pienestä pitäen. En tiedä, onko sille nyt tapahtumassa sitten koskaan yhtään mitään. Täällä on näitä valtuutettuja, jotka toivottavasti puuttuu asiaan, mutta sanon vaan kiitoksia, että on aktiivisia kansalaisia, jotka edes yrittää. Mutta kalat on todella näkymättömiä eläinoikeuskeskustelussa ihan jopa näihin päiviin asti niin kun ajatellaan, että jos kala nyt ei ole eläin, niin onko se semmoinen puolikasvis, ei kun kuitenkin, että se on tosi hyvä, että on myös niin kuin ihmisiä, jotka ei ajattele, että kalahan on ihan kasvis. Anteeksi, siis onko se sun mielipide, että kala on ihan kasvi? Ei. Nimenomaan, että ei ole. Mä varmistin vaan, että ei missään nimessä, ei. Mun on pakko myöntää, että mä en oo perehtynyt asiaan tarpeeksi, mutta selvitetään, eikä mä en usko, että meidän puolueella on myöskään mitään kantaa tähän virkistyskalastukseen tällä hetkellä olemassa. Mutta siis totta kai kun esimerkiksi Iidasjärvi ja nyt Pahalampi on todella saastuneita alueita kuitenkin, niin itse ehkä pohtisin, että pitäisikö siellä informoida enemmän tästä niin kuin tilasta ja niin kuin tuoda tietoa kansalaisille tästä, että se voisi olla se ensimmäinen steppi siinä, mutta en ole perehtynyt asiaan tarkemmin. Joo, kiitos kysymyksestä. Olen joskus kuullut sellaisen teorian, että miksi kaloihin suhtaudutaan niin nuivasti on se, että niistä ei tule ääntä. Mä en tiedä, että olisiko se eri asia, jos ne kalat alkaisi huutaa. Mutta jos mä oon oikein ymmärtänyt, että tämä on tämmöinen catch and release -tyyppistä kalastusta. Ja mä pidän virkistystä tosi tärkeänä, mutta kyllä mä mietin, että voisiko virkistyä sitten jollain toisella tavalla. Et en mä kans oikein näe tätä tarpeellisena Tampereen kaupungin virkistäytymisen kannalta. Kiitos. Pahalammen kalasta sanotaan, että ei ole suositeltavaa syödä. Enkä itse tätä catch and release -kalastusta, minä en jaksa ymmärtää sitä, että joku Pääkkönen menee ja herrasteleekin vielä sillä. Meillä Kaukajärvissähän kalastetaan, sinne istutetaan siikaa, sinne istutetaan järvitaimenta. Joistakin tapauksissa, jos tulee alimittainen järvitaimen, niin se on vapautettava takaisin sinne veteen. Piste. Sen sanoo laki. Ja semmoisia tapauksia tietysti on, mutta en tiedä yhtään kalastajaa tuossa Kaukajärven vesistössä, joka niin kuin vaan huvikseen pyytäisi ja heittäisi sitten takaisin. Ja onkin syödäkseen, saadakseen hyvää proteiinia ja ravintoa. Joo, kiitos. Joo, kyllä se voitaisiin mun mielestä se Pahalammella kalastaminen kieltää kokonaan, jos tosiaan on niin, että se on niin kuin ei syötäväksi suositeltavaa se kala siellä. Mä en ole siitä tilanteesta ihan varma. Se on tosi pieni kuitenkin se lampi ja niin kuin tämä kaupunki on täynnä järviä ja niin kuin, jos se yksi lampi niin kuin kielletään kalastukselta, niin mä uskon, että se ei muuta yhdenkään niin kuin kalastajan elämää sinänsä. Mutta tosiaan tästä hyvin ikävästä niin kuin harrastusmuodosta sitten, sillä kyllä sitten päästään siihen siltä osin. Sitten siellä oli myös kysymys. Joo,
Ja pyytäisin tässä vaiheessa, että sanoisitte ehdokkaan nimenne ja puolueenne ja voitte myös ehdokasnumeronkin tähän vaiheeseen laittaa kehiin. Onko tässä, haluaako joku pitää ensimmäisen puheenvuoron? Sieltä. Hyvä kysymys. Kapamonolla Lemjär 149, Tampere aluevaaleissa 2306. Miksi eläinystävän pitäisi äänestää missä tahansa vaaleissa eläinoikeuspuoluetta, koska eläinoikeuspuolue on ainoa eläinoikeuspuolue ja eläinten puolella. Katon Sanna, että mitäs tässä on saatu aikaiseksi. Mä en ole vuosina paljonkin tullut juttelemaan lisää, mutta kuntalaisaloite 11-12 kunnassa, en muista numerona ihan tarkkaan, eli näistä siis luonnonvaraisten loukkaantuneiden eläinten suojelusta. Kuntalaisaloite on Tampereella itse asiassa vielä auki vaaliteknisistä syistä, eli käykää kuntalaisaloite.fi katsomassa. Se nyt ehkä ensimmäisenä tässä, että mitä on tehty lähiaikoina. Mikä se toinen kysymys oli, että jos itse on puolueen tämmöinen eläinaktivisti ja puoluetoverit ei ole, niin mitä tekisin? Ei ole tällaista ongelmaa. Eli ei tarvitse tehdä yhtään mitään. On erittäin mukava puhua siellä muiden kanssa, koska ei tarvitse vakuuttaa ketään siitä, että eläimet on itseisarvollisia ja tarvii paljon suuremman arvostuksen ihan pienistä öttiäisistä sinne isompiin asti. Eli en voi muuta ehkä tuohon toiseen kysymykseen sitten vastata. Haluatteko vaihtaa vastaamisjärjestystä vai? Sopii tää. Joo, Eetu Hukkanen, kokoomus 2024 aluevaaleissa ja 2013 kuntavaaleissa. No, erityisesti kokoomuksessa me pidetään Itämeren asiaa todella tärkeänä ja esillä myös. Se on meillä myös sellainen, millä ehkä poliitikot profiloituu erityisesti tuon Varsinais-Suomen päässä, mutta myös eduskunnassa ja muissa maakunnissa. Me pyritään edistämään sitä, että me pystytään ennaltaehkäisemään Itämeren rehevöitymistä ja myös vaaditaan yrityksiltä vastuullisuutta sen suhteen ja korostetaan myös yrityskentällä sitä että sekä EU-tasolla että kansallisesti myös vaaditaan yrityksiltä entistä enemmän. On tietysti tunnistettava myös se, että meillä puolueessa on monta äänenpainoa esimerkiksi turkistarhaukseen liittyen, mutta itse kuulun niihin, jotka kannattavat sen kieltämistä elinkeinona. Ja kuitenkin me jaetaan se, että ilmastotavoitteet on saavutettava ja niissä on huomioitava myös luonnon monimuotoisuus. Ja mitä on tehty niin paljon, mutta vielä voidaan tehdä entistä enemmän. Ja valtuustoryhmässä niin edistäisin eläinperäisten tuotteiden puolittamista ja myös sitä, että meillä huomioidaan laajemmin koko ryhmässä tämä näkökulma. Mirja Salmijärvi, Vihreät, ehdolla Tampereella kuntavaaleissa ja numerolla 364. Mä toivon, että vihreät on onnistunut sikäli, että meidät tunnistetaan ympäristöpuolueena edelleen. Ja nyt kun me ollaan kuntavaalipaneelissa, niin mä haluan puhua nimenomaan kunta-asioista, koska ne on niitä, mihin me voidaan täällä nyt vaikuttaa. Ja mitä on tehty eläinten hyväksi, niin mulla tulee nyt mieleen ihan viimeaikaisimmista, ihan mitä on nyt tapahtunut tämän vuoden puolella, niin on jätetty aloite Kintulammin suojelualueen laajentamisesta ja sitten Kalevanharjun suojelemisesta, ja nyt mulle tuli mieleen se Kaupin alueen suojeleminen, eli ehkä tämä luonnonsuojelu on tämmöinen yksi iso teema. Sitten tämä aloite eläinperäisten tuotteiden puolittamisesta, siitä jo vähän aikaa, se oli useastakin puolueesta, siitä oli meiltä vihreistä Brigitta Krasnitsi esimerkiksi esillä. Miten eläinten asia tulisi enemmän esille? Meillä on vihreiden kuntavaaliohjelma Tampereella, jossa on useita eri kohtia. Siellä on esimerkiksi tätä luonnonsuojelun laajentamista, metsäpuolta. Mä oon esimerkiksi itse ollut edistämässä asiaa, että me saataisiin tiukempi metsäsertifikaatti Tampereen metsiin. Se on vielä vaiheessa, mutta
siinä käsityksessä, että on menossa hyvään suuntaan. Tampereen vihreät haluaa edistää vesistöjen asioita. Muun muassa tällaisia asioita tulee nyt ihan hakematta mieleen. No, minä olen Sirpa Kuusela, keskustan edustaja, vanhan vihreän aallon nuori lukiolainen joskus 70-luvulla. Ja se, minkälaisia töitä on tehty eläinten hyväksi, niin kyllä se on keskustassa paljon, mitä on tehty nimenomaan tuotantoeläinten hyvinvoinnin hyväksi. Se, että mitä täällä Tampereella nimenomaan olisi tehty, niin sitä en osaa sanoa. Mutta Pirkanmaalla meillä on ehdokkaina todella loistavia maanviljelijöitä, jotka toimittavat vihanneksia esimerkiksi ja lihaa myöskin tuonne rekojakeluun. Eli arvostan sitä todella suuresti. No sitten minun numeroni on 166 kuntavaaleissa ja aluevaaleissa 2649. Ja tässä yhteydessä sanon vielä yhden vaalitavoitteeni. Eli Pirkanmaalla tulisi myöskin ottaa hyvinvointialueella huomioon tämä luonto ennaltaehkäisijänä ja terapiana. Ja nimenomaan niin, että hoitajat ja lääkärit voisivat tehdä lääkärin määräyksestä mennä vaikkapa Kauppiniihaman metsään. Ja uskon ja toivon, että se tulee Tampereella ja Pirkanmaalla Pirhan työkalupakkiin vähitellen. Ja uskokaa tai älkää, se on jo Päijät-Hämeen työkalupakissa olemassa ja samoin tämä planeetaarinen terveys. Siitä sanon vielä sen verran, että olen seurannut Kanadassa tätä asiaa. Pyydän Kuusela, että pysyt esittämässä kysymyksiä. Joo, no niin siellä nimenomaan niin lähdetään siitä, että myöskin alkuperäiskansojen tietotaito eläintiä kohtaan ja luontoa kohtaan ja miten luontoa käytetään terveyteen, niin se on siellä niiden planetaarisessa ohjelmassa. Ihana nosto tuo viimeinen, vaikka ei liittynytkään aiheeseen. Anteeksi. Joo, olen ihan samaa mieltä siitä. Hanhela Milka ja ehdokasnumero kuntavaaleissa on 472 ja aluevaaleissa 2324 ja olen vasemmistoliiton ehdokas. Miksi juuri vasemmistoliittoa? Niin meillä on varsin kunnianhimoiset luonto- ja ympäristötavoitteet meidän puolueohjelmassa ja myöskin paikallistasolla me ollaan oltu etulinjassa niiden asioiden edistämisessä, toki vahvassa yhteistyössä tietysti muidenkin kanssa. Mitä nyt tässä muun muassa on tehty, niin mainittu tuo pölyttäjäaloite ja sitten se heijastavien lasipintojen vähentämisen aloite ja sitten tämä puolet parempaa, siinä oli Mitja Tapio oli siinä mukana niin kuin ensimmäisten allekirjoittajien joukossa. Miksi juuri meitä äänestäisi muiden ympäristöehdokkaiden sijaan, niin me ehkä fokusoidaan aika vahvasti siihen oikeudenmukaiseen siirtymään, sosiaalisesti oikeudenmukaiseen reiluun siirtymään, niin että tosiaan että se ympäristökriisin ratkaisu ei jää niin kuin pienituloisten ihmisten harteille tai ruoantuottajien harteille, vaan että se tapahtuu sillä tavalla, että kaikki kantaa siitä vastuun. Ja pakko muuten sanoa, että keskustapuolueen edustajat valtuustossa on kyllä edistänyt aika vahvasti tätä paikallisen ruoantuotannon merkitystä, eli nostan heitä nyt tässä. Kiitos. Joo, oliko tämä kysymykseen riittävä vastaus? Tässä sitten ollaankin ihan viime minuuteilla ja nämä olikin jo loppupuhemaiset puheenvuorot, mutta jos vielä haluatte jotkut viimeiset sanat jättää tähän paneelin katsojille. Kiitos paneelista. Nämä olivat äärimmäisen hyviä ja mielenkiintoisia kysymyksiä ja toivon todella voimakkaasti, että riippumatta siitä, että ketä nyt valtuustoon valitaan vaaleissa, niin kaikki, jotka olette ympäristöasioista kiinnostuneita, niin lovatkaa niitä poliitikkoja oikeasti, koska me ollaan muuten sen viranhaltijatiedon varassa. Kiitoksia. Ja tervetuloa ensi sunnuntaina Ilkkoon. Siellä on vaalilaukaus ja kahvila Tyynen etkot. Sinne tulee puhujakoroke, jossa ehdokkaat saa pitää 2 minuutin pitchauspuheita. Ja me saadaan sitten taputtaa, buuaamista ei hyväksytä.
ja saa siellä laulaakin, jos haluaa. Tervetuloa. Täältä voi ottaa sitten Lennäkin muistia. Yes. Kiitoksia munkin puolesta paneelista sekä järjestäjille että yleisölle. Tämä oli ainakin itselle tosi kiva kokemus, oli kiva päästä tutustumaan näihin kysymyksiin etukäteen ja sitten saada näitä yllätyskysymyksiä ja ainakin itsestä tuntuu, että opin myös tässä itsekin. Mä jään tähän vielä hetkeksi. Mä toivon, että jos teillä on vielä jotain, niin tulkaa please juttelemaan mulle ja muutenkin saa laittaa viestiä. Ja mun mielestä on ihan tosi hienoa, että tämä on järjestetty. Tämä kertoo siitä, että ympäristöasioita pidetään tärkeänä. Te olette tullut paikalle, vaikka tuolla on upea kelli, niin se tarkoittaa sitä, että te pidätte tätä asiaa tärkeänä, niin haluan omasta puolestani esittää kiitokset kaikille. Myös mä haluan sekä omasta että puolueen puolesta kiittää teitä kaikkia, että olette saapuneet paikalle ensinnäkin. Mäkin opin tässä hyvin paljon sekä muiden puolueiden teemoista että myös ehkä oman puolueen teemoista. Tää oli myös kiva päästä perehtymään ehkä vähän puolueelle epätyypillisimpiin asioihin, että sai vähän päästä penkomaan asioita. Ja ehdottomasti muistakaa äänestää ja olkaa meihin tuleviin valtuutettuihin sitten myös yhteydessä ja lopatkaa oikeilujaa. Mielellään myös sitten pormestariohjelmatyön tueksi, kun kuullaan sitten järjestöpuolta erityisesti. Kiitos. Joo, kiitos myös. Tärkeä aihe jännitti ihan kauheasti. Sitten tärisin tässä ja sitten onneksi oli kokoomus vieressä, koska Dödö petti. Joo, ehdottomasti eläinoikeusjärjestöt lobatkaa ja sitten kun eläinoikeuspuolue joskus on valtuustossa tai missä tahansa, niin ei tarvitse lobata niin paljon. Juu, kiitos kaikille. Jos haluatte vielä jäädä tähän, jos tuossa on kysymyksiä vielä yleisöltä, niin sekin on mahdollista, mutta ymmärrän, että nyt tässä kello on 3 ja silloin oli päätetty, että tämä tilaisuus loppuu. Kiitos.